huomenta ja lämpimästi tervetuloa Eurooppa-foorumin 3. päivään täällä Turussa sekä etänä verkossa. Olen Jenni Peltomaa ja minulla on ilo toimia juontajananne vielä tämän viimeisen päivän ajan. Muistutuksena yleisölle, että kaikki ohjelmat striimataan suorana verkkoon ja tulkkaus englantiin tapahtuu Interfy-sovelluksen kautta. Keskusteluihin voi osallistua chatissa, johon pääsee suoraan lukemalla näytöllä näkyvän QR-koodin. And for our international guests, good morning and welcome to the last day of Eurooppa-forum. My name is Jenni Peltomaa and I'm happy to be your host for this one more day. Let's start with a few reminders. So all programs are live streamed and interpreted into English. And you may access this interpretation through the Interfy app. If you need any help with the app, the event staff are happy to help you. You are also invited to take part in the conversation by scanning the QR code on the screen behind me. Thank you. Seuraavaksi päästään keskustelemaan Suomen kansainvälisistä liikenneyhteyksistä ja annan nyt puheenvuoron keskustelun moderaattoreille, Uudenmaan liiton yhteysjohtaja Mikko Myllymäelle ja Varsinais-Suomen maakuntajohtaja Jyri Arposelle. Olkaa hyvä. Kiitos. Oikein hyvää aamupäivää, hyvä yleisö ja tervetuloa tänne, voisiko sanoa, aika kirkkaisiin valoihin seuraamaan tämän aamusta paneelikeskustelua Suomen rajat ylittävistä liikenneyhteyksistä Pohjolaan ja Baltiaan. Ja kuten tuo otsikkokin tuossa aika hyvin sanoo, niin tässä paneelissa keskustelemme siitä, miten Suomi varmistaa toimivat liikenneyhteydet Eurooppaan ja miksi näillä yhteyksillä on suuri merkitys niin Suomen kilpailukyvylle kuin turvallisuudelle. Haastetaan panelisteja sen verran, että tänään kuullaan toivottavasti painavaa puhetta ja miksei vähän myös linjaamistakin. Ja mennään hyvällä avoimella keskustelulla tänään. Minun nimeni on tosiaan Mikko Myllymäki, edustan täällä Uudenmaan liittoa ja toimin tämän keskustelun toisena juontajana. Ja kaksin aina kaunihimpi, vaan voisiko sanoa tässä kohtaa, että komeampi meillä on täällä tänään myös toinen juontaja, Varsinais-Suomen maakuntajohtaja Jyri Arponen, ole hyvä. Kiitos Mikko ja tosiaan hyvää huomenta myös minulta ja tervetuloa tähän tilaisuuteen. Ja meillähän on ollut Varsinais-Suomessa ihan keskeisenä saavutettavuus ja yhteydet länteen ja on ilo huomata, että se on itse asiassa alkaa olla koko Suomen ja erityisesti meidän kasvukolmion yhteinen visio ja näkemys, että näitä yhteyksiä tulee rakentaa. Me pidetään tämä aamun keskustelu yhdessä Uudenmaan, Varsinais-Suomen, Päijät-Hämeen liiton ja Pirkan maakuntaliittojen kanssa. Meitä yhdistää näkemys siitä, että Suomen tulevaa kasvua, kilpailukykyä ja saavutettavuutta ei voida tarkastella vain yksittäisen kaupunkien, maakuntien tai liikennehankkeiden näkökulmasta. Suomen tärkeimpien kasvukeskusten on toimittava entistä tiiviimmin yhdessä ja samalla Suomen on kytkeydyttävä entistä vahvemmin Baltian ja muiden Pohjoismaihin ja Eurooppaan. Ja kuten otsikko kuuluu, tänään keskustellaan nimenomaan rajat ylittävistä yhteyksistä Pohjolaan, Baltiaan ja Eurooppaan. Meillä on lavalla tänään 4 erinomaista panelistia, jotka esittelen lyhyesti. Daniel Sasonov, Helsingin pormestari, tervetuloa. Kiitos kutsusta. Minna Helle, Elinkeinoelämän keskusliiton toimitusjohtaja, tervetuloa. Kiitos. Harri Airaksinen, Tampereen ja Pirkanmaan EU-toimiston johtaja, tervetuloa. Kiitoksia, hyvää huomenta. Sekä Ville Valkonen, kansanedustaja ja Varsinais-Suomen liiton puheenjohtaja. Tervetuloa, Ville. Kiitos paljon, hyvää huomenta. Tervetuloa panelisteille myös omasta puolestani. Hypätään sitten suoraan asiaan ja aloitetaan vähän tällaisella teaser-kysymyksellä. Että otetaan alkuun sellaiset lyhyet 30 sekunnin vastaukset. Ajatelkaa sillä, että annatte vähän yleisölle teaseria siitä, että mitä paneeli pitää sisällään. Mutta lähdetään liikkeelle tuosta otsikosta, eli rajat ylittävä liikenne Pohjolaan ja Baltiaan, Suomen kilpailukyvyn kohtalon kysymys. Niin, miksi nämä Suomen rajat ylittävät yhteydet ovat sinun näkökulmastasi juuri nyt Suomelle strategisesti tärkeä kysymys? Ja lähdetään liikkeelle sieltä Helsingin päädystä, pormestari Sasonov, olkaa hyvä. Mä ajattelen, että rajat ylittävä saavutettavuus on tietenkin ollut Suomelle aina strategisesti hirveän tärkeä kysymys, mutta miksi juuri nämä keskustelussa olevat yhteydet Baltiaan ja se käytävä aina niin sanotusti pohjoisesta Keski-Eurooppaan asti ja sitten toisaalta tämä läntinen yhteys kohti muuta Skandinaaviaa
on tietenkin se, että Venäjä aloitti laajamittaisen hyökkäyssodan 2022. Raja on kiinni. Todennäköisesti, vaikka se virallisesti tuosta avautuisi, niin faktisesti jotain rautaesiriipun kaltaista on aika pitkään olemassa. Ja muutenkin, kun koko Eurooppa on turbulenssissa ja strateginen asetelma muuttuu, niin meidänkin pitää osata nostaa vähän strategista lentokorkeutta ja puhua näistä asioista isommin ja myöskin edistää näitä asioita isommin. Jatketaan siitä kierrosta, niin Minna, ole hyvä. Joo, kiitos. Jos aloitetaan faktoista, niin Suomihan on käytännössä saari. Viennin näkökulmasta ja liikkumisen näkökulmasta. Me ollaan saari. Ja näin on tietenkin ollut aina, mutta tässä on tapahtunut semmoinen muutos vielä nyt viime vuosina, että mehän ollaan meren ja Venäjän välissä. Eli tämä niin kuin Venäjän hyökkäyssota tuo tähän vielä ihan uuden haasteen, just näistä syistä, mitä Daniel tässä sanoi. Ja jos ajatellaan yritysten näkökulmasta, siis vientihän kulkee paljon meriteitse, toki lentoliikenteenkin kautta, mutta meritie erityisesti on todella tärkeä. Ja se, että meillä on tällainen maantieteellinen sijainti, niin yritysten näkökulmasta se on kilpailukykyhaitta. Eli kun verrataan muihin maihin, jotka on keskeisemmällä sijainnilla Euroopassa, niin Suomi häviää tämän logistisen sijainnin takia kilpailukyvyssä. Ja sitten samaan aikaan Suomen talous on riippuvainen viennistä ja liikenneyhteyksistä. Ja nyt kun me tarvitaan kasvua, me tarvitaan sitä kipeästi, se on muuten lähtenyt nyt liikkeelle, mikä on siis ihan hurraa asia, ihan upeata. Mutta jos pidemmälle katsotaan, niin nämä liikenneyhteydet on tietenkin aivan avainkysymys, että me pystytään saamaan Suomeen kestävää kasvua. Ja nyt, miksi just nyt on se momentum, paitsi että on tämä tarve, niin sitten on tämä rahapuoli. Et kun meillä, niin kuin kaikki tietää, meillä on iso julkisen talouden kriisi, meillä ei ole hirveästi rahaa käytössä, meidän pitää saada sitä jostain, paitsi kasvusta, mutta sitten on tämä EU:n uusi budjettikausi, mikä on tulossa, ja sitten meillä on hallitusohjelmaneuvottelut ensi vuoden puolella, joten nyt on se paikka, että pitää tehdä nämä strategiset suunnitelmat pitkälle tulevaisuuteen ja laittaa nämä asiat liikkeelle. Harri. Joo, aika paljon on sanottu jo, mutta sehän nyt tietysti on tunnettu fakta, että Suomen maantieteellinen asema ei ole mikään erityinen vahvuus, ja tässä maailmantilanteessa ja se on sitä vielä vähemmän. Ja sen takia meidän täytyisi muuttaa tämä tilanne niin, että saavutettavuudesta tulee se Suomen vahvuus. Ja tuo itäinen reitti näyttää olevan tukossa kyllä aika pitkään, niin kuin tässä todettiin. Ja tietysti sitten tuo meriliikenne Itämeren kautta. Tanskan salmet on muun muassa aika haavoittuvainen paikka aina kriisin kohdatessa varsinkin. Ja siinä mielessä kyllä niin pitää nähdä niin, että kysymys ei ole pelkästään liikkumista, vaan tässä on kasvusta, kilpailukyvystä ja taloudesta kysymys. Ja tuodaan ne näkökulmat vielä, eikä se on tietysti teollisuuden logistiikan tarpeet, viennin tarpeet, totta kai huoltovarmuuden tarpeet ja sitten tietysti ylipäänsä niin kuin se, että Suomeen pääsee ja Suomesta pääsee, että meillä kansainvälinen saavutettavuus myöskin sitten on kunnossa. Eli tässä tuli jo tästä rahoituspuolesta ja siitä, minkä takia tämä momentum on nyt, mutta me varmaan palataan tässä paneelissa vähän myöhemmin siihen. Hyvä tiiseri. Ville. Koko ihmiskunnan tarinahan on paranevien yhteyksien tarina aina kärrypoluista höyryjuniin, luotijuniin, suihkukoneisiin, moottoriteihin. Ja Suomella ei ole kovin montaa tämän mittakaavan strategista liikennehanketta ylipäätään edes harkittavana. Se, että ihmiset liikkuu, ajatukset liikkuu, tieteentekijät liikkuu, opiskelijat, turistit, kaupparatsut liikkuu. Se on aina ollut se, mistä uusi syntyy. Ja ennen kaikkea mä näen nämä mahdollisuutena, ei reaktiona tällaiseen jonkinlaiseen turvallisuusuhkaan tai geopolitiikan muutokseen, vaan mahdollisuutena rakentaa uutta. Ja kaikkein oleellisinta on se, että aina kun me puhutaan näistä hankkeista, niin muistetaan, että nämä ei ole Suomen hankkeita. Kyse ei ole siitä, että Suomesta pitää päästä tai tänne pitää päästä, vaan kyse on siitä, että eurooppalaiset pääsevät oman maanosan, oman unionin sisällä liikkuvaan myöskin rajat ylittäen, siis Lissabonista Rovaniemelle asti. Siitä on kyse, että koko Euroopassa pitää panostaa tämän kaltaisiin uusiin strategisiin infrayhteyksiin, ja nämä nyt on täällä Pohjois-Euroopassa kaikkein merkittävimpiä, ei tietysti ainoita, mutta merkittävimpiä. Kiitos, melkein pysyttiin 30 sekunnissa. Hyvin lähellä. Kiitos hyvistä vastauksista, ja Ville oli vähän niin kuin tuonne evoluutioteoria tässä niin kuin tämän saavutettavuuden suhteen, mutta voidaan kuitenkin todeta, että tämä meidän toimintaympäristö on muuttunut aika radikaalisti.
ja myöskin saavutettavuuden osalta. Ja jos tilannetta halutaan parantaa, se vaatii yhteistä visiota ja kehittämistä. Pormestari Daniel Sasonov, miten Helsingin näkökulmasta Suomen kansainvälistä saavutettavuutta pitäisi kehittää seuraavan 10 vuoden aikana? No ensin vielä tästä isommasta kuvasta. Itseäni ainakin pysäytti, kun tuijottelee Itämeren karttaa ja katsoo, että mikä kaikki on jo yhdistynyt. Tietenkin Tanskan salmet ylittävä silta Ruotsia, Etelä-Ruotsin ja Kööpenhaminan alueen välissä on jo meille kaikille tuttu. Moni on varmaan sen niin kuin ajanutkin. Sitten tuo Rail Baltica kulkee kohti valmistumistaan. Tällä viikolla tapasin Tallinna-Tampereen näitä läheisiä kaupunkeja. Onkaan Tallinnan pormestari ja hänen väkensä, joka tiiviisti tekee Rail Baltican kanssa, sanoi niin, että realistinen aito valmistumisajankohta on siinä 30-luvun alkupuolella 32-33, vaikka siellä on tietty ryppy ollut. Sitten nyt Tanskan ja Saksan välille kaivetaan tunnelia ja oikeastaan ne puuttuvat palaset on sitten nämä Suomenlahden ja sitten toisaalta suunta tonne länteen ja se tuo tämän niin kuin ajankohtaiseksi ja siksi nämä asiat myöskin Helsingin näkökulmasta on tärkeää olla pöydällä. Ja sitten tietenkin lentokenttä on tärkeä, myöskin eurooppalainen hubi, Helsinki-Vantaan lentokenttä. Siellä on Finavia Finnair tehnyt hyvää työtä siinä, että vaikka nyt on vähän oltu, että kyllä tämä Finnairin Aasian strategia, kun tuli tämä hyökkäys ja muuta, mutta kyllä se on tehnyt sen, että meidän saavutettavuus esimerkiksi Aasian suuntaan ja myöskin Yhdysvaltojen suuntaan on aika vahva. Ja monelle myöskin muualta Euroopasta, pohjoisesta Euroopasta, Baltiasta tuleville Helsinki-Vantaa on aivan keskeinen hubi. Ja sen kytkeminen myöskin vahvasti sekä Suomen rautatieverkkoon pohjoisen suuntaan, että sitten näihin isoihin strategisiin hankkeisiin ja sitä kautta myöskin tiiviimmäksi osaksi Helsingin ydinkohtia, niin on sen tyyppisiä asioita, joissa meidän pitää päästä eteenpäin. Kun katsotaan 10 vuoden perspektiiviä, niin meillä on näitä toteutusvalmiita asioita, kuten vaikkapa lentorataa, mistä tarvitaan päätöksiä nopeasti. Ja sitten meillä on ne, joissa suunnittelu ja askelluksen täytyy mennä eteenpäin, jotta ne ovat seuraavassa syklissä sitten rahoitusvalmiita ja viime kädessä toteutusvalmiita. Otetaan vähän vielä kiinni tähän, mitä pormestari jo sivusikin, mutta lisätään vähän tällaista elinkeinoelämän suolaa siihen päälle. Ja hypätään tuonne vuoden 2025 alkupuolelle, jolloin EK teetti tällaisen tutkimuksen tai oikeastaan kyselyn tuonne. Sieltä tässä löytyy yrityksille, missä tosiaan kartoitettiin yritysten näkökulmaa siihen, että miten tätä niin kuin Suomen kansainvälistä saavutettavuutta pitäisi kehittää tässä muuttuneessa geopoliittisessa toimintaympäristössä. Ja hyviä nostoja. Siellä oli ehkä yksi tällainen keskeinen iso nosto, mikä siinä oli ja oikeastaan konkreettinen ehdotus, että Suomen tulisi tehdä selvitys näistä kiinteistä liikenneyhteyksistä Itämeren yli. Käytännössä siis puhuttiin Helsinki-Tallinna, Helsinki-Tukholma-Kööpenhamina ja Vaasa-Uumaja yhteyksistä. Tuolla on EK myös omassa tiedotteessaan kuvaili Suomea ikään kuin logistiseksi pussin peräksi ja samalla tämän kiinteän yhteyden selvittämistä vaadittiin jo tälle kuluvalle hallituskaudelle. Niin miten Minna Helle näet, että onko kanta selvästikin on yhä ajankohtainen ja mitä elinkeinoelämän odotukset on tälle Suomen kansainväliselle saavutettavuudelle? No itse asiassa sähän kerroit ne justiin. Että kiitos Seuraava paljon. Itse asiassa tämä raportti, mihin sä viittasit, niin mä otin sen mukaan. Onko se hakenut sulle töihin tai jotain? Opetellut Ei mitään. Oli avoin, älkää kertoko meillä. Mukaan, että mä voin heilutella sitä tässä, koska tämä tietenkin löytyy sitten tuolta meidän nettisivultakin. Mutta tosiaan me ollaan tehty tämmöinen Suomen uudet liikenneyhteydet maailmalle selvitys ja raportti, ja tässä tämä on kiteytettynä. Mutta siis yritysten kannaltahan, no mä puhuin jo siitä, että Suomi on saari ja pussin perä, tai miksi sitä halutaan sanoa. Yritysten kannalta olennaista on häiriöttömyys. Homman pitää toimia, liikenteen pitää sujua, yhteyksien pitää toimia, kesät, talvet, oli keli mikä hyvänsä. Tämä on niinku se yritykselle tärkeä. Ei voi olla niin, että sitten kun on pakkasta tai huono keli tai muuta, niin sitten niinku homma tyssää. Koska asiakkaat odottaa, että tavarat liikkuu ja tuonnin täytyy myöskin toimia ja niin päin pois. Eli se on se niinku ykkösjuttu. Ja todellakin me ollaan sitä mieltä, että täytyisi nyt
Me oltaisiin haluttu, että tämä olisi tehty jo aikaisemmin, mutta se täytyy nyt viimeistään tehdä, kun meillä rakennetaan seuraavaa hallitusohjelmaa ensi vuoden puolella. Niin täytyy selvittää nämä kiinteät yhteydet niin kuin Baltiaan ja toisaalta länteen. Eli silta, tunneli, mikä se sitten on, mutta se selvitys täytyy tehdä ja nämä hommat täytyy laittaa liikkeelle, koska nyt tehdään ne ratkaisut siitä, että minkälaiset liikenneyhteydet meillä on tyylin vuonna 2050, koska nämä on niin isoja projekteja. Ja se kunnianhimon taso, että kun Suomessa muutenkin jotenkin aina mennään siihen semmoiseen niin kuin näpertelyyn ja semmoiseen pieneen. Nyt pitää ajatella isosti. Ja uskaltaa tehdä kunnianhimoinen hankeohjelma. Et tietenkin sitten, nyt me puhutaan enemmän näistä Baltian ja lännen yhteyksistä, mutta tietenkin raideyhteys pohjoiseen on myöskin tärkeää Ruotsiin. Ja tämä on myöskin puolustuksen ja resilienssin kannalta äärettömän tärkeää. Ja tietenkin tämä niin kuin arktinen alue, sen merkitys nyt korostuu. Ja sitten vielä nostaisin, mikä on täälläkin mainittu, niin yhtenä asiana vielä tämän vihreän siirtymän, joka tuo paineita lentoliikenteeseen, koska me ollaan menossa kohti hiilineutraaliutta ja se tuo lentoliikenteeseen paineita. Suomen pitää panostaa myös siitä, että puhtaiden polttoaineiden kehitys jatkuu ja niiden jakelu pystytään varmistamaan, että se on niin kuin lentoliikenteen kannalta aivan olennainen juttu. Hienoa kuulla, kiitos hyvästä näkemyksestä siitä, että tarvitaan kunnianhimoa ja vähän suurempaa strategista näkymää tähän meidän liikennepolitiikkaan. Harri Airaksinen, toimit Tampereen ja Pirkanmaan EU-tuomiston johtajina ja tässä on nimenomaan tullut tämä strategisen tai tämä saavutettavuuden muuttunut asema, mutta myöskin sitä juuri, että tarvitaan isompaa näkemystä. Miten arvioit, näkyykö valtion liikennepolitiikassa riittävän strateginen näkymä ja näkemys Suomen asemasta osana eurooppalaista liikennejärjestelmiä ja mihin suuntaan sinun näkökulmastasi rajat ylittäviä yhteyksiä tulisi kehittää? Tämä strateginen ymmärrys ja näkemys on kyllä kasvanut kansallisesti mun mielestä nyt tässä ihan viime aikoina, johtuen tietysti tästä muuttuneesta geopoliittisesta tilanteesta, mutta kyllä mä näen sillä tavalla ja uskallan näin sanoa, että edelleenkin näitä asioita tarkastellaan mun mielestä Suomessa liian kansallisesti. Ja niin kuin Ville tässä sanoi erittäin hyvin, eli pitää nähdä se eurooppalainen lisäarvo, eikä ajatella niin, että mitä EU voi Suomelle antaa, vaan kuinka tämä palvelee eurooppalaista niin kuin yhteistä asiaa. Ja silloin tietysti tulee nämä kriteerit, siellä tulee sotilaallinen liikkuvuus, siellä tulee kilpailukyky, kasvu ja siellä tulee myöskin puhdas siirtymä silloin. Eli näitä kriteereitä täytyy miettiä. No sitten tietysti niin tämä juuri, että kuinka pystytään markkinoimaan se, että nämä on osa niitä eurooppalaisia käytäviä nämä meidän hankkeet. Eli nämä on keskeisiä asioita. Sitten tietysti niin yhteydet Ruotsiin, Baltiaan, tämä kiinteä yhteys, niin kuin tässä on jo todettu, on ihan keskeinen, molemmat niistä. Ja sitten tietysti nämä hyvät yhteydet meidän kasvukeskusten välillä. Sitä ei ole tätä puolta tässä vielä tullut esille. Ja tämä on mun mielestä niin koko tämän meidän Suomen kilpailukyvyn perusta, että nämä asiat pitää saada kuntoon. Ja nyt jos ajatellaan sitten tätä EU-kontekstia, niin kuin tässä Minna jo siihen viittasi, niin kyllähän nämä meidän isot liikennehankkeet kyetä laittamaan ihan aitoon prioriteettijärjestykseen. Niistä pitää saada riittävä yhteisymmärrys, jopa parlamentaarisesti, jotta niitä ei aina sitten 4 vuoden välein, kun uusi hallitus aloittaa, niin vaihdella. Että sehän on oikeasti ihan hirveän outoa tuolta EU-näkökulmasta, että meillä nämä prioriteetit sitten vaihtelee. Ja tässä jo viitattiin myöskin hallitusohjelmaneuvotteluihin, kun tiedetään, missä jamassa Suomen valtiontalous on, niin kyllä nyt pitäisi löytyä se yhteisymmärrys ja aidosti niin kuin katsoa tulevaisuuteen, eikä nähdä tätä vaan niin kuin tällaisena kuluna, vaan investointina siihen kasvuun ja Suomen hyvinvointiin, että pitäisi löytää myöskin ne kansalliset rahat sitten tähän, jos lähdetään näitä EU-rahoituksia hakemaan tästä SEFistä. No jatketaan vähän tällä samalla teemalla. Tässä on nostettu tätä isoa strategista näkemystä siitä, että pitäisi pystyä nivoa näitä hankkeita yhteen. Ja on puhuttu myös tästä kansallisen tason päätöksenteosta. Ja meiltähän iloksemme löytyy tätä kansanedustaja paikalta. Kysymys Ville Valkoselle, niin miten sä itse näet, että mihin suuntaan näitä Suomen kansainvälisiä liikenneyhteyksiä tulisi kehittää? Ja löytyykö sun näkökulman mukaan Suomelta tällaista strategista kyvykkyyttä vastata tähän haasteeseen, että me ei puhuta näistä hankkeista vain lyhyinä pätkinä tai kansallisen tason hankkeina, vaan ehkä vähän isompina kokonaisuuksina? Toivottavasti. Ja kyllähän me olemme nämä esimerkiksi Liikenne 12 mainittu jo. Eli selvitys Tukholman yhteydestä on jo Väylävirastossa käynnissä, siis esiselvitys. Ja askel kerrallaanhan näin suurissa hankkeissa välttämätöntä on edetä. Mehän käytännössä puhutaan niin kuin 40-luvun hankkeista aikaisintaan, mutta on hyvä muistaa se,
että Tukholma-yhteyttä rakennetaan se on jo päätöksenteossa. Ja sen ensimmäinen osa on nimeltään Länsirata, jossa yhdistetään tämä uusi pääkaupunki Suomesta, alkuperäinen pääkaupunki ja sitten Ruotsin pääkaupunki. Ja Länsirata on ihan keskeinen osa tätä yhteyttä, siis keskeisin maalla kulkeva yhteys. Ja ihan kiinteästi liittyy siihen, että jos me Suomessa ei pystyttäisi edes tätä niin kuin maan sisällä kulkevaa osuutta tästä yhteydestä hoitamaan tällä kaudella ja ensi kaudella, niin mikä uskottavuus sitten EU:ssa olisi edistää sitä rajat ylittävääkään osuutta. Eli tämä on hyvä muistaa, että näillä kaikilla on myöskin siis Suomen sisällä kulkevat meidän vastuulla olevat hankkeet. Ja on ilmiselvää, että seuraava hallituksen tulee tehdä Länsirannan siitä kakkosvaiheesta toteutuspäätös. Samalla tavalla sitten jääkiekkopääkaupunki, uusi pääkaupunki ja Eestin pääkaupunki täytyy yhdistää jollain aikavälillä. Ehkä vähän tulee jälkijunassa tämän toisen osalta, mutta siinäkin lentorata on keskeinen osa tätä yhteyttä ja ehdottomasti mielestäni seuraava hallituksen pitäisi uskaltaa tehdä siitä toteutuspäätös. No, toteuttamisen kustannukset ja käytännön rakentaminenhan sitten on ylivaalikautista, eli se menee vääjäämättä pitkälle, mutta ratkaisut pitäisi uskaltaa tehdä. Ja ole optimistinen sen suhteen, että vaikka meillä on valtava iso valtiontalouden sopeutustarve ensi kaudella edessä, niin kuitenkin siitä noin 160 miljardista julkisia varoja, joita me joka vuosi käytämme, niin pystytään tulevaisuuteen panostamiseen ja uuteen infraan sen verran suuntaamaan, että näitä pystytään juoksuttamaan eteenpäin. Nämähän on kalliita hankkeita, lentorata, länsirata kummatkin, mutta kun suhteutetaan, että esimerkiksi koko länsiradan kustannus on saman verran kuin hyvinvointialueet käyttää noin 2 kuukaudessa. Ja me rakennetaan siinä 50-100 vuoden uutta infraa, joka luo kasvua, asumismahdollisuuksia, uutta tulevaisuutta, niin siinä mittakaavassa nämähän on niin kuin pieniä panostuksia meidän julkisten varojen kokonaiskäytöstä. Otetaan kommentti sieltä uudesta pääkaupungista. Se on Länsiradan parhaita puoliahan on se, että turkulaiset pääsee vihdoin nopeasti vanhaan yliopistoonsa. että siellä ihan kärkipäässä. Mutta tästä itse kysymyksestä, niin tämä on meidän kansallinen haaste. Tämän 12-vuotisen liikennejärjestelmäsuunnitelman yritettiin ratkaista tämä, mikä tässä todettiin. Et sovitaan nyt, että kun Ruotsissakin osataan ylivaalikautisesti kehittää, he ymmärtää ajoittaa nämä jutut sillä tavalla, että kun se uusi kausi alkaa näin. Mutta kyllä meidän täytyy rehellisesti myöntää, että ei Liikenne 12-suunnitelma ole onnistunut olemaan tällainen työkalu, jossa me pystyttäisiin toteamaan, että nämä muutamat keskeiset hankkeet ovat meidän kansallisia ja samalla myöskin eurooppalaisia kärkihankkeita. Sillä varmaan on edelleen paikka sillä Liikenne 12, koska meillä on 101 erilaista liikennepolitiikan kysymystä, jossa pitää kartoittaa niitä tarpeita. Mutta sitten meidän pitäisi erikseen, ja nyt on momentum myöskin siihen, kun uusi MFF alkaa, kun siihen sekä tämä hallitus jo valmistelevasti, että sitten tuleva hallitus ottaa positiota, kun meillä on nämä hankkeet tällaisessa vaiheessa, niin kuin tässä on kuvattu, ja kun meillä on olemassa nyt myöskin näissä CEF-asetuksissa nämä kansalliset käytävät, niin momentum silleen, että me toteamme kansallisesti, ja uskon, että sillä on löydettävissä laaja tuki sekä alueellisesti että valtakunnan politiikassa, ei ehkä koskaan aivan yksimielisesti, mutta riittävän laaja stabiilituki, mitä tämä paneelikin musta edustaa, jossa nämä muutamat tänäänkin esillä olevat puhutut hankkeet, eteläinen yhteys, joka itse asiassa pitää ehkä nähdä jopa Rail Baltican pohjoisena yhteytenä eurooppalaisesta näkökulmasta, ja sitten tämä läntinen yhteys tai taaskin itäisen Skandinaavian yhteys, jos katsotaan niin sanotusti Euroopan sydänmailta, ja todetaan, että nämä ovat nyt ne kansalliset prioriteetit, ja niihin keskitämme myöskin energiaa, erityisesti tässä rajat ylittävässä kokonaisuudessa. Military mobilities voisi olla jotain muita elementtejä vielä. Täältä puuttuu nyt Kenu-paneelista, kun Kenut jakaa nykyisin liikennerahatkin, niin olisi hyvä, että ensi kerralla otetaan kyllä, sieltäkin edustus mukaan. Mutta siellä on varmaan muuta listaa, mutta erityisesti tässä rajat ylittävässä kokonaisuudessa, niin tässä on ihan selkeä priorisoinnin ja päätöksenteon tarve. Kiitos. Millellä oli lyhyt kommentti. Yritetään pitää nämä, että pysytään vähän käsikirjoituksessa, mutta oikein hyvät kommentit. Kiitos. Paha paneelissa syntyy. Niin just.
Pormestari Sasonov erittäin hyvin kuvasi sitä, että mielestäni tätä ei missään, nämä yhteiskunnan isot asiat ylipäätään on niin tärkeitä, että niitä ei poliitikoille pidä jättää, vaan paljon laaja-alaisemmin luoda yhteistä näkemystä siitä, että mihin Suomi on menossa, niin eri järjestöjen kuin kansalaisten kuin median toimesta ja luoda konsensusta. Ja olen täysin samaa mieltä siitä, että niin kuin kaikkien tasojen keskustelu tästä isosta tulevaisuuskuvasta on tärkeä ja sellainen laajan suomalaisten yhteisen näkemyksen muodostaminen, että me halutaan olla osa Eurooppaa myöskin kiinteiden yhteyden osalta. Kannatti poiketa käsikirjoituksesta. Saa mennä äärimmäisen hyvän aasinsillan takaisin tänne käsikirjoitukseen. SEF ja EUn tuleva budjetti mainittu, ja jos katsotaan vähän euroja ja lukuja, nämä tosiaan nyt ihan hehtaariheittona, niin noin 72 miljardia on tulevassa budjetissa tulossa liikenteeseen ja energiaverkkoihin, josta tosiaan se vajaa 50 miljardia euroa sinne liikenteeseen ja siitä vielä noin 17 miljardia euroa siihen sotilaalliseen liikkuvuuteen. Ja tosiaan, kuten tässä on moneen kertaan jo tullut esille, niin tulevassa monivuotisessa rahoituskehyksessä tullaan nimenomaan jakamaan rahaa lähtökohtaisesti niille rajat ylittäville hankkeille ja toki sitten sinne sotilaallisen liikkuvuuden tukemiseen. EU-ministerineuvostossa viime joulukuussa käsiteltiin tätä SEFin asetusehdotusta ja siinä liitteenä ollutta tällaista listaa EUn eräänlaisista prioriteettihankkeista. Ja tällä listalla alun perin Suomesta oli esillä vain yksi yhteys Oulu-Luula ja tuolla vähän pohjoisemmassa, ja onneksi Suomessa oltiin hyvissä ajoin hereillä ja saatiin sinne lopulliseen hyväksyttyyn listaan mukaan sitten myös nämä meille tärkeät yhteydet Helsinki-Turku-Tukholma sekä Tampere-Helsinki-Tallinna-yhteys, joka on siellä liitteessäkin kirjattu aina Varsovaan asti, mutta toki liitteessä ollaan ja papereissa ollaan mukana, mutta sehän ei vielä tarkoita sitä, että rahaa olisi tällä erää tulossa. Niin kysymys ehkä sinne Brysselin päätyy Harri Airaksiselle, niin miten me pidetään huolta siitä, että nyt kun me ollaan kuitenkin saatu suotuisat olosuhteet voittaa sitä EU-rahaa, niin miten me sitten lopulta voitetaan sitä kilpailtua EU-rahaa? Helppo kysymys. No on helppo kysymys, joo. Sen verran täytyy tuossa sanoa, kun aina paikotellen kuulee sitä, että Suomi ei ole riittävän ajoissa liikkeellä tai ei olla kartalla näistä edunvalvontakysymyksistä vaikuttamista Brysselissä, niin kyllä tämä on minusta hyvä osoitus, että niin kuin tuossa totesit tuossa juonossa, että näytti siltä, että meillä on tulossa vain yksi rajat ylittävä yhteys kirjatuksi sinne ja sen jälkeen herättiin ja saatiin sinne 3. Niin täytyy sanoa, että kyllä tämä osoittaa sitä, että kyllä me osataan nämä hommat siellä. En puhu tässä itsestäni, vaan niin näin yleisesti ottaen suomalaista, että kyllä se edunvalvonta ja vaikuttaminen siellä on hyvällä mallilla, ei siinä mitään. No ne kriteerit, joita mä tuossa äsken jo viittasin, eli se huoltovarmuus, sotilaallinen liikkuvuus, kasvu, kilpailukyky, nämä on niitä asioita, mikä täytyy kyetä sanottamaan näissä meidän hakemuksissa. Tässä on niin paljon jo sanottu, että mä en oikeastaan enää ryhdy toistamaan, mutta mä otan tähän yhden asian, joka ei ole vielä ollut esillä. Ja mä tiedän, että tämä on semmoinen asia, joka herättää keskustelua ja tästä ei taas kaikki tykkää, mutta kyllä tuolla Brysselissä aika avoimesti käydään keskustelua siitä, että Suomen pitäisi tarjota näitä hankkeita länsi-eurooppalaisella raideleveydellä. Ja tämä on semmoinen asia, joka on mielestäni kyllä aikallaan melkein kuoliaaksi vaiettu täällä Suomessa. Varmaan syy on se, että investoinnit on todella mittavia, suuria, josta lähdetään muuttamaan tätä raideleveyttä. Mutta niinkin radikaalin kommentin joskus kuulin, että Suomen on aika turha lähteä kuvittelemaan, että tällä itä-eurooppalaisella raideleveydellä niin kovin helposti tulee näihin meidän hankkeisiin rahaa. Tämä voi olla paljon sanottu, mutta että en mä kyllä lainkaan sitä argumenttia tässä kyllä väheksyisi, että jos meitä lähtisi vaikkapa pääradan osalta, Tampere-Helsinki osalta hakemus, joka onkin länsi-eurooppalaisella raideleveydellä. Kyllä se varmaan menisi aika paljon siellä pykäliä eteenpäin, kun arvioidaan näitä hankkeita. Koska erinomaisia hankkeita hyvillä perusteluilla on paljon Euroopassa. Et nyt tämä, niin kuin sanoit tässä, että tämä SEF-raha nousee, ei se tarkoita suinkaan sitä, että sitä rahaa olisi helpommin saatavissa. Päinvastoin. Ottaen huomioon tämän maailmanpolitiikan tilanteen. Kiitos. Ja tämä SEF on siis Connecting Europe Facility, eli täällä puhutaan kahdesta asiasta tai kahdella nimellä siitä, että se on sama kuin tämä verkkojen Eurooppa-väline. Ja Suomen saanto on ollut aika vaatimaton viime vuosina ja jos hypätään nyt elinkeinoelämään ja Minna Helle, onko Suomi ollut riittävän kunnianhimoinen ja millaisia prioriteetteja ja painopisteitä nostaisitte Suomen osalta EK:ssa ja muutenkin elinkeinoelämän näkökulmasta? Siis Suomihan on pärjännyt itse asiassa ihan hyvin esimerkiksi TKI-rahoituksessa. Että me ollaan sieltä saatu kotiutettua paljon. Ja nyt jos miettii sitä seuraavaa EUn budjettikautta, niin kyllä ne
ja tämä on nyt tietenkin aikamoinen halkipoikkipino, mutta kyllä mä nostaisin sieltä 2 asiaa, mihin meidän pitää panostaa. Toinen on edelleen tutkimus, tuotekehitys ja niin kuin innovaatiot. Ja uusi EUn kilpailukykyrahastohan, siellä on painopisteenä just nämä asiat. Se on äärettömän tärkeä ja se on Suomelle tärkeä ja me voidaan saada sieltä koko ajan enemmän. Et se on se niin kuin ensimmäinen prioriteetti. Mutta toinen on liikenne ja logistiikka. Et niin kuin me ollaan tässä kaikki todistettu, niin nämä on kalliita hankkeita, me tarvitaan niihin EUn apua ja tämä on strateginen kysymys Suomelle, tämä on strateginen kysymys EUlle. Ja eihän nämä ole niin kuin mitään rakettitiedettä nämä jutut. Niin kuin tässä on sanottu, meillä on näistä keskusteltu, selvityksiäkin on tehty. Lisäksi tässä yhdistyy nyt vielä tämä puolustuksen näkökulma. Että kyllähän puolustusvoimatkin tarvitsee sitä, että meidän logistiset yhteydet on kunnossa. Ja tämä yhdistyy tähän kasvuun ja suomalaisen elinkeinoelämän tarpeisiin. Eli nämä yhdistyy että nämä ei ole erillisiä, vaan nämä on ihan yhteisiä näkökulmia tämän niin kuin resilienssikysymyksen kanssa. Elikkä, ja kyllä mä kannatan myöskin sitä, mitä tässä on muutkin sanoneet, että näitä hankkeita pitää priorisoida. Että me ei voida niin kuin kaikkea pystyä hoitamaan, jos me ajatellaan tätä EU-rahoitusta. Että täytyy priorisoida ja kyllä se silloin tarkoittaa niin kuin kiinteätä yhteyttä Baltiaan ja sitten toisaalta kiinteätä yhteyttä Ruotsiin, eli niin kuin Helsinki täältä Turku-akselilta ja sitten raideyhteyttä Ruotsiin, niin nämä on käytännössä niitä priorisoitavia asioita. Ja se ei niin kuin yhtään vähennä sitä, että meillä on Suomessa myöskin, meillä on ensinnäkin hirveästi korjausvelkaa liikenneinfrassa ja meillä on siellä tarpeita. Mutta nyt kun me puhutaan tästä EU-rahoituksesta, niin nämä pitää priorisoida ja tehdä se saavutettavuusstrategia ensin. Se on niin kuin ensimmäinen, priorisoida nämä hankkeet, sitten alkaa neuvottelemaan näiden naapurimaiden kanssa tästä asiasta ja sitten yhteinen agenda ja sitten hakemukset vetämään. Harri tietää, miten se tehdään. Hienoa. Daniel, kirjoitit jotain ylös, haluaisitko lisätä tähän? Huomasin sen, niin voisit nyt ottaa tähän. Joo, pari huomiota tässä oli arvokkaita. Ensin tämä, vaikka tässä kenuista vitsailin, niin paitsi että näissä on rajat ylittävä yhteys, niin onhan näissä myös sotilaallisen liikkuvuuden ja laajemman turvallisuuden ulottuvuus. Pohjoinen reitti ja muuta, sitä nyt niin kuin viedään eteenpäin ja se on varmasti sotilaallisesti tärkeä, mutta se ei ratkaise tätä meidän niin kuin koko logistista kokonaisuutta erityisesti, jos niin kuin tässä alussa todettiin, niin Itämerellä alkaa hässäkkä. Ja silloin kiinteistöyhteyksistä on kyllä etua. Ja sitten on tämä, kun kirjoitin ylös, kun mainittiin tämä energiaverkkokysymys, ja sittenhän siellä on myöskin tämä niin kuin informaatioverkkokysymys. Sehän on vaikkapa tähän Tallinnan yhteyteen ja miksei myöskin Tukholman yhteyteen keskeinen elementti, että ei olisi haittaa, että vaikkapa nämä kuuluisat kaapelit, jotka onnettoman merenkulun tai jonkun muun seurauksena tuossa Suomenlahdella vähän niin kuin säännöllisesti katkeilevat, menisivät vähän jykevämmässä putkessa maan alla ja sitten toki nyt en ole asiantuntija, että miten lähelle kaasuputkea voi sijoittaa junaputkea, mutta joka tapauksessa siellä on niin kuin monia ulottuvuuksia, jossa tällaisella kiinteällä yhteydellä on merkitystä. Ja toinen keskeinen asia on kyllä se, että pitää olla kavereita. Se on niin kuin keskimäärinkin ihan hyvä, että on kavereita, mutta myös näissä asioissa, kun näistä EU-rahoista kisataan ja kaveriksi ei riitä pelkästään Tampere tai Turku, vaan se on ihan hyvä, että niitä on myös rajan toisella puolella ja sen takia itse esimerkiksi on nyt satsannut siihen, että puolen vuoden aikana 2 kertaa, niin kuin viittasin, on Tallinnan pormestarin tavannut. Meidän yhteiseen yhteistyösopimukseen on nostettu tämä kiinteän yhteyden edistäminen. Nyt tällä viikolla sovittiin konkreettisen asiantuntijavalmisteluryhmän perustamisesta, missä on molempien kaupunkien edustukset. Olen ilokseni huomannut, että myöskin ja käynyt keskustelun myös esimerkiksi Viron ulkoministerin kanssa, joka on Suomenkin mediassa aktiivisesti tätä nostanut eteenpäin. Ja sitten vielä ehkä tästä voisi laajentaa aina sinne kohti niin kuin Varsovaa suuntaan, nyt jos käyttää esimerkkinä tätä eteläistä yhteyttä, niin mä luulen, että aika eri tavalla resonoi tämä homma kuin se, että me tullaan niin kuin Pekka Timosen kanssa Vantaalta ja sanotaan, että meillä olisi tällainen kiva lentokenttäjunahanke. Todellakin. Mä palaan vielä vähän tuohon, mitä Minna Helle nosti esiin, eli se P-sana, priorisointi. Ja kysytään täältä nyt Ville Valkoselta, kun edustat koko kansanedustuslaitosta nyt tässä paneelissa. Niin kansaa ja valtiovaltaa. Kyllä. Niin miten Suomessa nyt oikeasti pystytään
priorisoimaan vahvemmin näitä liikennehankkeita. Me ollaan puhuttu sitä liikenne 12, mutta miten me nyt oikeasti pikkuhiljaa pitäisi päästä asioissa eteenpäin? Liian paljon on ehkä vellottu ja vatvottu keskustelussa, laitettu hankkeita enemmän vastakkain kuin nivottu yhteen. Niin miten me päästään nyt oikeasti priorisoimaan hankkeita ja silleen, että meillä alkaa kaivurit tekemään hommia? No nyt kun me ollaan aika kaunein sanankääntein näitä yleisiä visioita tässä käsitelty, niin ihan reaalipolitiikkakin on paikallaan tämmöisessä paneelissa ja kaikki poliittinen päätöksenteko valtakunnan rahojen osalta tietysti lähtee järkevästä edistysmielisestä hallituksesta. Ja jotta hallitusohjelmaan voidaan tehdä riittäviä ratkaisuja, niin hankkeiden täytyy tietysti olla valmisteltuna päätöksentekovaiheeseen. Ja sen takia on oleellista, että meillä esimerkiksi ihan muodollisesti Väylävirasto selvittää nyt tätä läntistä yhteyttä ja on erilaista valmistelutyötä jo aikaisemmin tehty eteläisen yhteyden osalta. Ja sitten on kyse siitä, että meillä on sellainen hallitus, jolla on rohkeutta ne seuraavat askeleet ottaa. Missään nimessähän meidän ei tarvitse nyt lähteä linjaamaan siitä, että aletaan vetää yhteyttä tuolta Ahvenanmaalle, mutta ne seuraavat askeleet, se, että EUsta, Ruotsista, Eestistä, muista oleellisista tahoista saadaan sitoumukset, ja tätä korostan myöskin äärettömän paljon. Pormestari Sasono on tehnyt hienoa työtä Eesti-suuntaan, mutta meidän täytyy saada tästä läntisestä yhteydestä ruotsalaiset innostumaan ja sitoutumaan laaja-alaisesti, ei pelkästään aluetasolla, vaan valtiotasolla myöskin elinkeinoelämä siellä. Ja sen jälkeen sitten varmasti myöskin poliittista voimaa tullaan tarvitsemaan. Et on ilmiselvää, että jos meillä vaikka ensi hallituksessa kuuluu pääosin Itä- ja Pohjois-Suomen ääni poliittisesti, niin näiden hankkeiden etenemismahdollisuudet on silloin heikommat. Tämä on ilmiselvä fakta, joka on hyvä todeta. Ja sitten jos kuuluu tämän kasvu-Suomen ääni ja eurooppalaisesti suuntautuvan Suomen ääni, niin totta kai lähtökohdat on erillisiä. Nämä on niin kuin ilmiselviä asioita. Ja näistä on hyvä keskustella ennen vaaleja ilman muuta. Ja sitten mä korostan sitä, että nämä ei ole pelkästään niin kuin visioita, vaan kaikkein oleellisinta on saada nyt konkreettisesti ne Suomen sisäiset yhteydet toteutumaan. Jos me emme pysty edes kahden niin kuin meidän pääkaupungin ja kolmanneksi suurimman kaupunkiseudun välistä yhteyttä laittamaan kuntoon, vaan riidellään siitä kansallisesti, niin ei ole minkäänlaista uskottavuutta edistää tämmöisiä merkittävämpiä. Eikä ole myöskään silloin mahdollisuutta tietenkään edistää vaikkapa lentorataa, koska tämä on se, joka on niin kuin välittömästi nyt päätöksenteon alainen hanke. Ja siitä on ihan liikaa ollut vastakkainasettelua Länsiradasta siis ihan hassullakin tavalla tämän vaalikauden aikana. Ja toivottavasti nyt sitten viimeiset muodolliset päätökset pystytään tämän syksyn aikana ottamaan sitten etenemään ja sitten seuraava hallitus tekisi ratkaisut sekä Länsiradan kakkosvaiheesta että lentoradasta. Ja tavallaan ilman näitä konkreettisia rohkeita päätöksiä voidaan unohtaa mitkään suuret visiot sitten jatkokokonaisuuksista. Kiitoksia ja tässä aika rientää, niin otetaan loppuun yksi yhteinen kysymys kaikilta ja aika tiiviit vastaukset ja voidaan ottaa sitten yleisökysymyksiä, jos niitä on siellä chatissa tai sitten täältä yleisöstä, niin kysytään sellainen kysymys, että jos saisitte yhden asian liikennepolitiikassa etenemään seuraavalla hallituskaudella, niin mikä se olisi ja miksi juuri se? Ja aloitetaan tästä Minnasta, ole hyvä. No, mähän sanoin oikeastaan sen jo, eli niin kuin tehdään se saavutettavuusstrategia, priorisoidut hankkeet, nyt kun puhutaan tästä EU-rahoituksesta, että mitä siellä priorisoidaan, eli ne realistiset vaihtoehdot tässä on varmasti just niin kuin Baltia suunta, kiinteä yhteys sinne, kiinteä yhteys Ruotsiin ja sitten tämä pohjoisen raideyhteys. Ja sitten neuvottelemaan kumppanien kanssa, te on ihan totta mitä Daniel sanoi, että niitä kavereita tarvitaan tässä, että ei Suomi näitä yksin, näitä asioita saa eteenpäin. Ja sitten vaan niin kuin hommaa neuvotteluja ja hankesuunnitelmaa vetämään, niin hyvä siitä tulee. Ja niin kuin tämmöiset hankkeet, vielä yritysten näkökulmasta on vielä se sanottava, että kun yrityksethän pystyy hirvittävän paljon tekemään oman kilpailukyvyn eteen. Tietenkin silloin merkitystä, mitä poliittisia päätöksiä tehdään verotuksessa, työmarkkinoilla ja niin päin pois TKI:ssä. Mutta yritykset pystyy niin kuin itse rakentamaan omilla innovaatioillaan kilpailukykyä. Mutta nämä logistiset yhteydet, niitä ei yritykset voi hoitaa itse. Siihen tarvitaan kansallista yhteistyötä. Et siinäkin mielessä nämä on älyttömän tärkeitä. Kiitos. Harri.
Joo, tämä kasvu-Suomen yhteistyö on kyllä varmaan tässä se avainsana, eli elefanttihan syödään paloissa. Eli nyt jos me mietitään sitä, että me unelmoidaan ja visioidaan näistä kansainvälisistä yhteyksistä, eli sinne Ruotsiin ja Baltiaan, niin kyllähän meidän pitää ensin tämä kotipesä laittaa kuntoon. Ja se tarkoittaa sitä, että minäkin tässä tamperelaisena mä voin sanoa, että se länsirata on tässä yhtenä tärkeänä. Sitten on tietysti päärata, joka on meillä se pahin pullonkaula tällä hetkellä. Ja sitten ilman muuta lentorata, joka tietysti ehkä tulee nyt ihan nopeammin tästä niin kuin päätöksentekoon. Meidän pitää nämä kaikki laittaa kuntoon, ja nimenomaan priorisoida ja saada ne eteenpäin, jotta me voidaan sitten lähteä jatkamaan. Koska onhan se niin, että jos meillä niin kuin tämä oma kasvu-Suomen yhteysverkko on mitä sattuu, niin eihän se ole uskottavaa, että me lähdetään niin kuin rakentamaan näitä yhteyksiä sinne Ruotsiin ja Baltiaan. Hyvä. Ville? No tässä jo useaan kertaan totesinkin, että päätökset länsiradasta, lentoradasta, pääradasta, eli näistä suurimmista infrahankkeista, ne pitää saada hallitusohjelmaan ihan toteutuspäätöksinä. Eikä unohdeta muuten sitä matkailua, koska se on ihan älyttömän iso mahdollisuus Suomelle, tämä matkailijavienti. Kyllä. Mä sanon hyvin tiivisti, toteutusvalmiissa hankkeissa kuokkamaahan. Se oli hyvä kiteytys ja katsotaan, onko yleisöltä tullut kysymyksiä. Joo, minuutti sitten ollaan saatu yksi kysymys tänne. Ehkä keretään vielä ottaa yleisöstä toinenkin, mutta otetaan tähän nopeat vastaukset. Kysymys kuuluu, että SEF-tuki voi kattaa maksimissaan joitakin 10% investoinnista. Onko mietitty, miten tämä loppu rahoitetaan budjetista vai käyttömaksuilla? Esim. Öresundin silta maksaa 70 € henkilöautolta. Kuka haluaisi ottaa kiinni? Ensin näistä prosenteista, niin se Tanskan ja Saksan välille kaivettava tunneli taitaa olla 15-pinnaisesti, se rahoitettu Rail Baltica 85-pinnaisesti. Ja varmaan se asettuu jonnekin sinne niin kuin keskikahinoihin. Näissä se on paha, ei viitti toivoa kauhean isoja rahoitettavuusprosentteja, kun se tarkoittaa, että me oltaisiin niin kuin perifeerinen itäinen osa, jossa talous sakkaa niin paljon, että tarvitaan aluetukea, mutta sitten toisaalta näiden hankkeiden kannalta se olisi niin kuin hyvä, että se olisi mahdollisimman iso. Ja sitten toki tarvitaan kansallisia satsauksia, varmaan jonkin verran myöskin paikallista osallistumista, niin kuin Länsiradassa on ollut, ja sitten siellä voi olla joku markkinaelementti. Mutta sitten on myös niin, että ei voi olla sillä tavalla, että kaikki muu infra rahoitetaan kansallisesti, ja sitten Kasvu-Suomen muutamat keskeiset yhteydet on niin kuin käyttäjät maksaa ja kaupungit maksaa periaatteella, että tässä myöskin se kansallinen tasapaino pitää säilyttää. Ja Villetä vielä nopeasti kerätään kysyä vielä toinenkin yleisöltä. No joo, tässä on ollut tällä viikolla näitä ehdotuksia, niin junavero. Oli linjausta. Joo, joka tarkoittaa sitten tietysti työverotuksen kiristä. Tämä oli kevennys. Me tiedetään, tämä oli kevennys. Mutta tosiasiassa siis tähän tarvitaan totta kai kumpaakin näistä niin kuin merkittävä EU-osuus. Enkä pidä mahdottomana sitä, että prosentit tulevina kausina on erilaisia. Sitähän meidän pitää myöskin edistää. Mutta lähdetään nyt siitä, että noin 3/3 eurooppalaista rahoitusta, noin 3/3 Ruotsilta, nyt kun puhun Tukholman yhteydestä, noin 3/3 sitten meiltä. On ilmiselvää, että Suomi yksinään ei pidäkään, eikä ole kapasiteettia rakentaa tämän tyylisiä. Sitten on hyvä muistaa se, että on kyse hyvin pitkän aikavälin hankkeesta. Meidän hyvinvointialueet käyttävät siis vuodessa 30 miljardia kohta. Ihan pian ollaan siinä mittarissa jo. Ja se on joka vuosi käyttömenoa. Nyt jos oletetaan, että vaikka tämä läntinen yhteys olisi suurin piirtein samaa mittaluokkaa, toivottavasti on paljon edullisempi, niin siis muutaman kuukauden pelkästään hyvinvointialueiden käyttömenoilla me rahoitamme infran, joka mullistaa koko pohjoismaisen talousalueen tässä välimaastossa valtava potentiaali investoinneille, työpaikoille, yrityksille, matkailulle ja kaikille muulla. Että hyvä asettaa näitä vähän niin kuin mittasuhteisiin, että mikä on paljon rahaa ja mikä on investointina kohtuullinen summa, mutta budjetistahan nämä kaikki sitten loppujen lopuksi haetaan ja sitten käytöllä varmaan tai käyttömaksuilla ennen kaikkea varmaan sitä operointia sitten kustannetaan, mutta on ilmiselvää, että ainoastaan julkinen valta voi niin kuin isot infrahankkeet toteuttaa. Oli kyse sitten EU-sta, paikallisesta tasosta tai kansallisvaltiosta. Saanko mä lisätä yhden asian, ja tietenkin tämä niin kuin vaatii kansallisen strategian, näin isot jutut. Mutta ei pidä markkinatalouttakaan unohtaa. Että kyllähän meillä on pääomasijoittajia, jotka etsii infrasijoituskohteita. Ulkomailla on kiinnostusta myös Suomeen, että ei sitäkään puolta pidä unohtaa. Kyllä.
isoja pääomasijoittajia ympäri maailmaa, jotka investoi infraan. Nyt meillä on aika loppu, mutta yksi nopea yleisökysymys, jos täällä on käsi jollain ylhäällä, siellä takana. Täällä on, anteeksi, täällä, ennen kuin tulee kysymys, täällä tulee mikrofoni, koska se menee myöskin verkkoon. Niin. Ja tämä on nyt sit, ikävä kyllä viimeinen, jos ei ole ihan pakottavaa. Niin tämä. Kiitos. Joo, eli Itämeri-instituutti ja Suomi EUn Itämeri-strategia. Viitaten pormestari Sasonovin tärkeäseen pointtiin, tarvitaan kavereita, niin tarvitaan myöskin niiden kavereiden hankkimiseen, rakentamiseen, niiden kumppanuuksien rakentamiseen strategista otetta. Ei riitä, että Helsinki ja Tallinna keskustelee tai kaupungit yksinään. Meillä on siihen jo strategia olemassa, eli EUn Itämeri-strategia. Ehkä nyt jälleen tonne politiikan suuntaan Valkoiselle. Onko Suomi valmis ottamaan tässä? Suomi on EUn Itämeri-strategian puheenjohtajamaa ensi vuoden kesästä eteenpäin. Valmis ottamaan siinä nyt oikein Itämeren alueen johtajuuden. Se on vähän niin kuin tarjolla tällä hetkellä. Siinä on kaikki puitteet olemassa myöskin näiden hankkeiden edistämiseen strategisesti hyvällä tiiviillä yhteistyöllä Baltian, Pohjoismaiden, koko Itämeren alueen kanssa. Näyttää olevan 7 sekuntia aikaa, niin toivottavasti meillä on Eurooppa-myönteinen tulevaisuuteen suuntautuva hallitus, joka muun muassa tämä rooli ottaa. Kiitos äärimmäisen napakasta vastauksesta ja kiitos yleisölle myös hyvistä kysymyksistä ja kiitos paljon yleisölle, kun pääsitte näin runsaslukuisesti myös paikalle. Meillä oli aika kovaa kilpailevaa ohjelmaa tuossa yläkerrassa, niin kiva nähdä, että saatiin melkein sali täyteen. Ja suuri kiitos myös panelisteille hyvästä keskustelusta. Vähän peräänkuulutettiin sitä linjaamistakin ja tässä tuli muun muassa verojen muodossa, mutta vitsinä toki tällä kertaa, mutta täytyy vielä nostaa erikseen esille. Työ näiden merkittävien liikennehankkeiden edistämiseksi jatkuu ja ehkä ihan viimeisenä vielä pieni tällainen mainospuheenvuoro, eli tullaan nyt tällä Suomen kasvukolmion porukalla, eli Uudenmaa, Pirkanmaa ja Varsinais-Suomen maakuntaliitot sekä keskuskaupungit Helsinki, Tampere ja Turku järjestämään osana Connecting Europe-päiviä maanantaina 28.9. Helsinki EU-Officen tiloissa tilaisuus, jossa tämä sama keskustelu jatkuu, niin jos satutte olemaan Brysselissä silloin, niin oikein paljon tervetuloa sinne ja ainakin Helsinki EU-Officen sosiaalisesta mediasta löytyy jo tällä hetkellä informaatio siitä ja varmasti muista kanavista myös lähitulevaisuudessa. Suuri kiitos kaikille ja ei muuta kuin oikein mukavaa viikonlopun odotusta. Kiitos. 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 Lämmin kiitos puhujille ja yleisölle hyvästä keskustelusta. Nyt menemme pienelle tauolle ja ohjelma Sopukassa jatkuu kello 11. Nähdään pian.
Tervetuloa takaisin tänne Suomen Turun kaupunginteatterin Sopukkaan. Seuraava keskustelu käsittelee ilmastokriisin vaikutuksia muuttoliikenteeseen ja Euroopan vastuuta muuttuvassa maailmassa. Annan nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille Niko Humalistolle. Ole hyvä. Joo, kiitos. Mietin, että olikohan se esitys tulossa tuohon. Miten se näkyy tuolla, mutta no niin. Kiitos. No niin, tämä on sellainen keskustelu, mitä mä oon itse odottanut tosi paljon. Mä oon Niko Humalisto, luontopolitiikan dosentti ja työskentelen Suomen lähetysseurassa ilmastoasiantuntijana. Ja se, miksi me halutaan tämä keskustelu järjestää, avautuu oikeastaan meidän työn kautta. Et me ollaan yksi Suomen suurimmista järjestöistä, mitkä tukee ilmastotyötä globaalissa etelässä. Eli tuetaan maaseutukehitystä, mangrovemetsien ennallistamista ja monia muita sellaisia hankkeita, millä joko sopeudutaan ilmastonmuutokseen, varaudutaan siihen tai pyritään vähentämään päästöjä. Ja nyt esimerkiksi tämä Nepalin tuhotulva on hyvä esimerkki siitä, että sinne lähti tukea, mutta sen ikään kuin rinnalla kulkee ikään kuin tämä ilmastokriisin ehkä sellainen hiljaisempi todellisuus, missä paikallisyhteisöt joutuu sit pohtimaan maataloudessa, että minkälaisin keinoin sitä voi jatkaa Tansanian kuivuvalla maaseudulla, tai miten järjestää yhteisöjen vesihuoltoa Bolivian sulavien jäätiköiden keskellä. Et ikään kuin näissä ympäristöissä ne syntyy ne päätökset ihmisille, että lähteekö liikkeelle vai ei. Ja sen takia tämä ilmastoliikkuvuus on tullut sellaiseksi kasvavaksi osaksi meidän työtä. Ja kasvaa myös maailmalla. YK on pakolaisjärjestön mukaan viimeisen 10 vuoden aikana joka päivä 70 000 ihmistä keskimäärin on liikkunut jonnekin sään ääri-ilmiöiden ja muun ympäristönmuutoksen vuoksi. Eli se mittakaava on valtava. Ja sitten taas samalla me kohdataan se ikään kuin turvallisuuspoliittinen todellisuus Euroopassa. Inhimilliset konfliktit ja kriisit kolkuttelee ihan Euroopan rajoja. Ja toisaalta sitten taas me nähdään, että mikä esimerkiksi Seutan tämä kriisi nosti esiin, että Eurooppa ei ole yhtenäinen näissä ratkaisuissa, vaan ikään kuin jäsenvaltioiden näkökannat siitä, että millä ehdoilla rajaturvallisuutta vahvistetaan. Pitääkö meidän panottaa kovaan turvallisuuteen vai diplomatiaan niiden maiden kanssa, mistä ihmiset lähtee liikkeelle tai mitä kautta ne kulkee? Niin tässä suhteessa jotenkin se tilanne vaikuttaa aika dystopiselta. Ja ikään kuin sehän ei ole koko totuus, mutta tämä on se ikään kuin mitä me nähdään päivän lehdissä. Ja myös ollaan kuultu ehkä osissa näistä Eurooppa-foorumin puheenvuoroista. Eli Eurooppaan kohdistuu voimakas muuttoliike ilmastokriisin seurauksena. Ja sitten taas toinen sellainen narratiivi, mitä me ollaan nyt myös enenevässä määrin kohdattu, koskee sitä, että miten Euroopan ilmasto itse asiassa voikin muuttua niin rajusti, että me joudumme täältä itse lähtemään liikkeelle, kun esimerkiksi niin kuin Pohjois-Eurooppa mahdollisesti muuttuu viljelyskelvottomaksi. Niin nyt tästä siirrytään kohti panelisteja, koska näistä dystopioista on oiva aasinsilta kohti Risto Isomäkeä, kirjailijaa ja aktivistia, mikä on tuotannossaan todella monipuolisesti ja kiehtovasti käsitellyt niitä riskejä, mitä ilmastokriisiin liittyy. Ja ehkä mun alkukysymys sulle, millä pääset paneelista kiinni, on, että onko itse asiassa nämä ilmastokriisin riskit otettu tarpeeksi vakavasti? Ja onko dystopiat hyvä tapa herättää myös ehkä sitä halua toimia? Ei niitä ole otettu riittävän vakavasti ja jossakin vaiheessa ne oli musta hyvä tapa herättää halua toimia, mutta nyt ne ei ehkä enää ole, koska ne on riittävän hyvin tunnettuja nämä kauhuskenaariot, että niistä puhuminen ehkä nyt rupeaa vaan synnyttämään toivottomuutta. Mutta tästä huolimatta sä laitoit mulle viestiä alun perin, että toivomus olisi, että mä mainitsisin nämä kaikkein tärkeimmät uhkakuvat, jotka liittyvät tähän keskusteluun. Niitä tosiaan on ehkä 3, josta yksi on se, että ruoantuotanto uhkaa romahtaa hyvin laajoilla alueilla. Osittain sen takia, että laajat alueet kuivuu,
lämpötilojen nousun ja haihtuvuuden kasvun seurauksena. Ja sitten meillä on isoja ongelmia maailman tärkeimmän ja 6. tärkeimmän viljelykasvin seurauksena. Ylimääräisiä ongelmia. Riisin sadoista menetetään ehkä 1/5 aina kun ilmasto lämpenee 1 asteella, koska riisin kukinnat sterilisoituu, jos lämpötilat nousee öisin liian korkealle. Ja maailman 6. tärkein viljelykasvi eli kassava lakkaa tuottamasta syötäviä juuria, jos ilmakehän hiilidioksidipitoisuus kasvaa liikaa. Tämä on yksi kokonaisuus. Toinen kokonaisuus liittyy sitten merenpinnan nousuun ja siihen liittyviin ilmiöihin. Virallinen skenaario on, että merenpinnan nousu tulee tapahtumaan ja mannerjäätiköiden sulaminen tulee tapahtumaan lineaarisesti ja hitaasti, eli puhutaan ehkä metristä tänä vuonna, mutta maailman merkittävimpiin kuuluvat tutkijat, kuten Peter Wadhams ja James Hansen, sanoo, että se ei tule olemaan lineaarinen prosessi, vaan siinä tulee olemaan tämmöisiä epäjatkuvuuspisteitä, jolloin se voi äkkiä edetä paljon nopeammin kuin aikaisemmin, ja saataan puhua 5 metristä per vuosisata, ehkä enemmästäkin. Ja tässä pitää ottaa huomioon myös se, että iso osa alavista ranta-alangoista ja niiden jatkeen muodostavista jokilaaksoista vajoaa pohjaveden liikakäytön ja liian intensiivisen maatalouden takia. Eli tämä efektiivinen merenpinnan nousu voi olla vielä enemmän, jos maa vajoaa vuosisadassa 2 tai 3 metriä. Ja tähän pitää sitten vielä laskea joissakin tapauksissa päälle aikaisempaa voimakkaampien taifuunien ja hurrikaanien synnyttämät tulva-aallot, mikä tarkoittaa toisaalta sitä, että tuuli ja ilmanpaine puskee vettä ylöspäin ja toisaalta sitä, että taivaalta voi äkkiä tulla 1 tai 2 metriä vettä sateena, josta tulee ylimääräinen tulva. Ja meillä ei ole semmoisia skenaarioita, joissa nämä kaikki tekijät olisi laskettu yhteen, mikä on pikkasen huolestuttava. 3. on sitten tämä, mikä täällä on jo esillä, eli tämä kuuluisa amok. Amok siis, se tarkoittaa sitä Golfviran pohjoishaaran osaa, jota ylläpitää syvän pohjaveden muodostus Pohjois-Atlantilla. Amok ei ole mikään ylimääräinen, tai niin kuin Pohjois-Atlantilla ei ole ylimääräistä tai niin kuin sellaista erillistä amokvirtaa, vaan kyse on edelleen siitä samasta vanhasta Golfvirasta tai Golfviran koillishaaresta kuin aikaisemmin. Amok on vaan tietokonemallinnus, jolla yritetään erottaa tästä Golfvirasta niin kuin maapallon pyörimisliikkeen vaikutus siitä niin kuin voimasta, virtausta ylläpitävästä voimasta, joka tulee siitä, että pohjoisilla merialueilla vuoroin jäätyy ja vuoroin sulaa, jolloin syntyy tämmöistä hyvin kylmää ja raskasta vettä, joka painuu pohjalle ja tilalle virtaa lämmintä vettä. Silloin kun Pohjois-Atlantin merivirtojen johtava tutkija Stefan Rahmstorff kävi Suomessa lokakuussa, Petri oli samassa seminaarissa. Rahmstorff sanoi, että hän on aikaisemmin ajatellut, että amokvirran hyytymisen vaikutus olisi 10%, mutta että nykyisten mallien mukaan se on 30-70%, joidenkin mallien mukaan vielä enemmän. New Scientist-lehdessä on ollut viime aikoina melkein joka viikko joku amok-uutinen. Cold blob may weaken key current. Collapse of key ocean current may already be locked in. Ocean current collapse could release deep CO2. More signs that key ocean current is slowing around the Atlantic. Cleaning up air pollution could weaken vital ocean current. Eli vaikuttaa siltä, että on tapahtumassa, jos se tapahtuu, mitä se tarkoittaa Euroopalle. Vanha mallinnus oli, että amokin hyytyminen, jos se tapahtuu, se kestäisi 100 tai 200 vuotta ja se saattaisi viilentää ilmastoa 3-5 astetta, mutta tämä on mallinnus, joka perustuu siihen, mitä niin kuin dataa tietokoneelle syötetään. Jos katsotaan, mitä tapahtui silloin, kun amok viimeksi hyytyi, eli katsotaan ilmastohistoriaa, nuorempaa Dryaskautta, niin ilmasto Pohjois-Atlantin ympärillä ei viilentynyt 100 vuodessa 3-5 astetta, vaan se viileni muutamassa vuodessa 16 astetta. Talvilämpötilat viileni 26 astetta ja kesälämpötilat 6 astetta. Jos tämä tapahtuu uudestaan, Pohjois-Eurooppa ja Keski-Eurooppa tyhjenee. Välimeren alueella tilanne säilyy ennallaan, mutta tämä on semmoinen, mikä meidän ehkä kannattaisi estää. Tässä on hyvä aasinsilta seuraavaan panelistiin.
Sirpa Pietikäinen, europarlamentaarikko, Dryäskaudelta nykypäivään. Miten Ei ihan niin pitkään. Joo. Miten nämä näkyy sitten ehkä nyt tällä hetkellä Euroopan parlamentin työssä, tämän tyyppiset ilmastoriskit? Koska tuntuu, että niin kuin kova turvallisuus ja niin kuin monet muut asiat ehkä painaa kovemmin päälle. Onko tämä mielikuva niin kuin väärä, että siellä tapahtuu kuitenkin kulisseissa paljon vai onko se todellakin niin, että tila käydä sitten ehkä niin kuin tällaista strategisempaa keskustelua, miten ilmastokriisiin reagoidaan, niin on vähän syrjässä? No jos ottaa kiinni tuosta merivertausesimerkistä, niin siellä on kaksi, eli se tavallaan syvä virtaus. Sekä komissiossa, kansalaisyhteiskunnassa, tutkijoissa, hirvittävän isossa joukossa meppejä. On kyllä näistä kaikista hyvin perillä. Me pohditaan sitä, niitä yritetään jumpata yhteen. Nyt esimerkiksi mä oon mukana raportöörinä tämmöisessä terveys, turvallisuus ja katastrofivalmius, jossa mietitään, mitä nyt tapahtuu, jos pommi tippuu logiikalla, että hei, tämähän on itse asiassa suurin terveysuhka. Ja silloin siinä, kun pitäisi olla ensin ehkäisy, sitten vasta sen jälkeen valmius ja sitten toimintakyky, niin me unohdetaan nyt se ehkäisy ja mietitään paljonko niitä kasvusuojia pitäisi olla varastossa. No sitten se pintavirta, mikä näkyy, niin sehän on tämä poliittinen kuohunta. Ja sitä on yli puolet parlamentista. Sitä on valtaosa kansallistakin parlamenteista, mediasta ja myöskin hallituksista, jossa on turvallisuus yhtä kuin militaarinen kapasiteetti ja sitten on kilpailukyky ja sitten on talouden kurimus. Ja se ilmasto on semmoinen, palataan nyt niihin kaninkorviin ja muihin leikkiaiheisiin, kun meillä on sitten oikeasti joskus aikaa, kun talous taas kulkee. Ja silloin se, mistä mä oon eniten itse kiinnostunut tällä hetkellä, Belgian hallitus on muuten tehnyt siitä hyvän mallinnuksen, niin on nämä kompleksiset systeemivaikutukset, mistä Ristokin tässä juuri äsken puhui. Että me katsotaan silloin, että okei, mitä tapahtuu sydänsairaalle tai vanhoille, jos on helleaalto. Mitä tapahtuu, jos on myrskyjä? Mitä tapahtuu, jos on metsäpalo? Mitä? Ja sitten me ei nähdä, että näillä on kaikilla keskinäisvaikutus. Ja silloin pitäisi tehdä ja sitä yritetään nyt syksyllä, kun komissiosta tulee tämä ilmastoresilienssiohjelma, niin siinä vaiheessa saada sinne, että jokaisen jäsenmaan pitäisi omalta osalta EU-tasolla tehdä tämä kompleksinen malli. Mitä sitten, kun on lämpöaalto? Mitä sitten, kun on samaan aikaan huonompi ravitsemustila? Uusia infektioita, talous sakkaa, generaattorit lakkaa toimimasta, kun sähköjärjestelmässä ensin ollut katko, niin siellä terveydenhuollon systeemeissä ja niin edelleen. Se on vähän kuin sairas ihminen. Ensin pettää sydän ja sitten keuhkot ja sitten keuhkopöyä ja sitten pettää munuaiset ja niin edelleen. Niin siinä ei auta hoitaa vaan yhtä juttua erillisenä. Ja tämän saaminen politiikan sisään on aivan hirvittävän vaikeaa. Ja varsinkin sitten se kytkös myöskin siihen, että nyt jo tämä El Niño-vaikutukset on -2% meidän BKT. Joo. Ja niiden piti olla siis ilmastonmuutoksen semmoista 5% 2040 maks. Nyt se on ennakoidusti 12%, jos me ei kiristetä toimia. Ja 2050, jos se niin kuin menee tämän nyt ennakoida Hansenin ennusteiden mukaan, se oli 20%. 12 jo, puhumattakaan isommista luvuista. Meidän talousjärjestelmät kaatuu. Nyt jo jälleen vakuuttamisella on ongelmia. Ja jos iso investointia voidaan jälleen vakuuttaa, kuka sijoittaa siihen rahoja, meidän eläkerahoja, kuka antaa sellaiselle lainaa. Eli se syöttää heti talouskasvuun. Ja silloin tämä pitäisi nähdä, että se ei tapahdu siellä joskus sitten, nouseeko se metrisen vedenpinta, pitääkö olla isompi tulvavalli, vaan meidän yhteiskuntajärjestelmät saattavat romahtaa paljon nopeammin. Ja se romahdus ja ahdistus ruokkii sitten tähän poliittiseen lallalaa. Pakolaiset on ongelma ja EU on ongelma ja vihervassarit on ongelma ja kaikki, jotka uskoo ilmastonmuutokseen, itse asiassa on vihervassareita, että tervetuloa vaan joukkoon. Siirrytäänpä seuraavan vihervassarin pariin. Evelina Lyhtinen. Ehkä pieni kehystys tähän keskusteluun, että me puhutaan
ilmastoliikkuvuudesta. Et se tutumpi termi ehkä, mikä itsellekin tulee usein vastaan näissä keskusteluissa, että eikö se nyt ole ilmastopakolaisuus, mistä me keskustellaan. Mutta itse asiassa kun me katsotaan sitä ikään kuin todellisuutta, missä niin kun ihmiset reagoivat liikkumisellaan muuttuvaan ilmastoon ja ympäristöön, niin sitä tapahtuu maiden sisällä suurin osa itse asiassa ja sitten pieni osa kohdistuu maiden rajojen yli. Osa on suunniteltua muuttoa, mikä on just sitä vaikka, että jos sanotaan se bolivialainen maanviljelijä, mikä on riippuvainen niistä jäätikkövesistä, tajuaa, että tämä ei kestä enää tämä viljelyn pohja. Että on niin kuin yksinkertaisesti pakko keksiä joku muu elinkeino, että se muuttaa ja lähtee. Sitten on siirtymistä, niin kuin yleensä niin kuin sanotaan vaikka evakuointitilanteita, että nyt Nepalin tämän tulvan yhteydessä niin hyvin monet ihmiset on joutunut lähteä liikkeelle niin kuin hätämajoituksiin. Ja sitten se kysymys tulee just siitä esimerkiksi, että minkä tyyppisiä toimia tehdään siellä katastrofialueella, että esimerkiksi ihmiset pystyy palaamaan sinne. Ja sitten on vielä ikään kuin suunniteltu uudelleen sijoittaminen. En tiedä, ehkä Risto tietää vielä paremmin, että olisiko ollut mahdollista jonkun tyyppisillä järjestelmillä niin kuin nähdä esimerkiksi tämän jäätikön niin kuin riski siinä murtumisessa. Mutta periaatteessa hallinnot tekee myös sitä, että kaikista pahimmilta ilmastokriisin riskialueilta pakko siirretään tai kannustetaan ihmisiä siirtymään sitten toisaalle. Niin sinällään tätä niin kuin liikkuvuutta on tosi paljon ja erilaista. Niin nyt ehkä tämä on sitten taas sitä sellaista, jos jatketaan tätä virtaesimerkkiä, niin myös tätä ehkä sellaista niin kuin virtauksen mahdollistavaa osa-aluetta, että miten ikään kuin turvapaikanhaku, siirtolais, evakuointijärjestelmät tällä hetkellä makaa maailmassa. Onko maailma valmis kohtaamaan niin kuin esimerkiksi lisääntynyttä liikkuvuutta tämän ilmastonmuutoksen seurauksena? Eveliina Lyytinen, siirtolaisinstituutin pakkomuuton asiantuntija. Joo, kiitos Niko. Tosiaan mä keskustelen ehkä vähän tästä aiheesta ja tuon sitä liikkuvuuden näkökulmaa. Ilmastonmuutoksen liikkuvuus on monenlaista, niin kuin Niko kerroit juuri, ja nämä juridiset ja muut hallinnalliset järjestelmät eivät pysy kovin hyvin tässä muuttuvassa maailmassa kiinni. Vaikkakin viime aikoina on myös otettu joitain edistysaskeleita tällä alalla. Mutta useat asiantuntijat on todennut, että meillä on tämmöinen niinku selkeä suojeluaukko, etenkin kansainvälisen suojelun kohdalla, kun puhutaan ilmastonmuutokseen liittyvistä taustasyistä, mitkä vaikuttaa ihmisten liikkuvuuteen. Ja tähän heikkoon vastaamiseen sekä hallinnan ja juridiikan näkökulmasta varmasti on tosi monia erilaisia syitä, mutta varmasti yksi niistä on se, että niin kuin ollaan tässä jo todettu, että tavallaan tämä on aika siiloutunutta, miten me käsitellään näitä aiheita. Että ilmastonmuutokseen liittyvä hallinta ja lainsäädäntö kulkee yhtä rataa ja sitten tämä muuttoliikkeiden lainsäädäntö, jossain määrin hallinta myös kulkee sitten siitä aika erillään. Ja nyt meidän pitäisi myös tuoda nämä jossain määrin yhteen. Sama koskee mun oma alani, eli tutkimuskenttää. Eli mehän tarvitaan monitieteisiä tutkimushankkeita, joissa yhdistyy sekä vahva luonnontieteellinen ilmastonmuutoksen osaaminen, että sitten muuttoliikkeiden, pakolaisuuden, turvapaikanhaun osaaminen. Suurin osa tästä ilmastoliikkuvuudesta, ja se on juuri tämä termi, mitä mä mieluummin myös käytän tutkijana, kun esimerkiksi ilmastonmuuttoliike, tapahtuu yhä ilmastonmuutoksesta kärsivien maiden sisällä, niin kuin tässä on esitelty. Ja silloin me voidaan miettiä näitä suojelu- ja hallintamekanismeja erityisesti kansallisella tasolla. Mutta toki niitäkin säädellään jossain määrin myös niin kuin globaalilla instrumenteilla, mitkä ei ole useinkaan laillisesti sitovia, esimerkiksi nämä Guiding Principles on Internal Protection, ja sitten sen sitovampi esimerkiksi tämä Kampala-konventio. Sitten jos me mietitään tämä liikkuvuutta kansainvälisestä näkökulmasta, mitä edelleen tapahtuu siis vähemmän, ja tämä on hyvä ja syytä pitää mielessä näissä keskusteluissa, niin silloin täytyisi miettiä sitä, että miten ihmiset voisivat turvallisesti siirtyä joko näiden pitkäkestoisten ilmastonmuutosten seurausten tai nopeiden ympäristönmuutoksen alta elämään sitten toisiin maihin. Ja miten tämä liikkuminen voisi tapahtua turvallisesti, ihmisoikeuksia kunnioittaa ja hallitusti. Ja tähän meillä on erilaisia
globaaleja tavallaan aloitteita, Nansenin aloite, niin kutsutut YK:n siirtolaisuus- ja pakolaisuuskompaktit, joissa korostetaan erityisesti tätä hallittua rajat ylittävää muuttoliikettä ja sen tukemista. Mutta tosiasia on se, ja nyt mä tuon vähän keskustelua ehkä tähän Suomen kontekstiin vielä lyhyesti, niin Suomesta ja Euroopan unionista on tosi vaikea saada kansainvälistä suojelua, eli pakolaisasema tai toissijainen suojeluasema, jos sulla on pelkästään nämä ilmastonmuutokseen tai ympäristömuutokseen liittyvät syyt siellä. Eli ilmasto tai ympäristö ei voi olla vainoaja, ja meidän pakolaismääritelmässä täytyy määrittää vaino ja vainoaja. Toki joissain tapauksissa voi olla niin, että kyseinen valtioista ihmiset pakenee, ei ole sitten systemaattisesti esimerkiksi rotuun, uskontoon tai poliittiseen mielipiteen liittyviin asioihin liittyen niin kuin suojellut ihmisiä, joita ilmastonmuutos sitten koskettaa, niin silloin voi tulla toki kyseeseen myös tämmöinen kansainvälisen suojeluasema myös Suomesta. Meidän lainsäädäntö on valitettavasti, meitä on lähtenyt vuonna 2016 tämä humanitaarinen suojeluasema, mikä olisi mahdollistanut jonkunnäköisen turvan näissä tapauksissa. Toki meillä on kiintiöpakolaispolitiikka, mutta onko Euroopan unionin jäsenmaat ja Suomi valmiit lisäämään kiintiötä? Tuskin tässä poliittisessa tilanteessa, mitä jo avattiin. Ja Suomen lainsäädäntössä olisi myös mahdollista tarjota tämmöinen tilapäinen suojeluasema ympäristökatastrofien yhteydessä, mutta se edellyttää edelleen poliittista päätöstä hallitukselta ja nykyhallitus tuskin vaikka olisi sitä valmis tekemään. Eli meillä on mekanismeja, mutta ne on vähän kankeita. Eli silloin täytyy miettiä näitä niin sanottuja complementary pathways, eli miten ihmiset voisivat niin kuin siirtyä turvallisesti ja kestävästi toiseen maahan esimerkiksi opiskelun, perheen tai työn kautta tai muilla vaihtoehtoisilla laillisilla ja turvallisilla mekanismeilla. Niin kehitettävää on ja suojeluaukko pysyy edelleen. Toivottavasti Sirpa sait nyt muutamia poliittisia aloitteita edistettäväksi. Mutta siirrytään sitten viimeisen, mutta ei todellakaan vähäisimmän panelistin suuntaan. Ehkä toki on hassu sanonta, että harva teistä nyt ajattelee, että joku tässä olisi vähäisin, mutta ulkoministeriö seisoo Suomessa aika keskeisessä roolissa, miten esimerkiksi tätä niin kuin poliittista visiota, hallinnollisia käytäntöjä ja myös tätä niin kuin luonnontieteellistä todellisuutta tuodaan osaksi niin kuin Suomen ulkosuhteita. Ja yksi keskeinen dokumentti, mikä ohjaa toki tätä hallituskausien aikana, on ulko- ja turvallisuuspoliittinen selonteko, missä selkeästi linjataan se, että ilmastokriisin syveneminen niin toimii katalyyttinä myös mahdollisesti siirtolaisuudelle kohti Eurooppaa. Niin Petteri Vuorimäki, vanhempi asiantuntija ilmasto- ja turvallisuusasioissa. Miten ulkoministeriö on lähtenyt sitten edistämään tämän liikkuvuuskysymyksen ikään kuin kestävää hallintaa tai taklaamista? Kiitos, toi termi vanhempi kirpaisee tässä. Kiitos kutsusta. Kiva olla täällä tamperelaisena, aina jännää täällä Turussa. Vierailla. Tämä on karmea paikka olla tällaisen niin kuin asiantuntevan paneelin viimeinen puhuja. Tässä oli niin monta hienoa puheenvuoroa ja haluaisin kommentoida niistä niin kuin varmasti niin kuin jokaista. Mulla on Risto sanoi, että nämä niin kuin huonot uutiset lamaannuttaa ihmisiä. Mun pointtini on se, että sitten lamaantuu. Että jos se lamaannuttaminen on ainoa keino herättää ihmisiä, niin so be it. Ja musta tuntuu, että mä oon niin kuin dystooppinen ihminen. Mä aina syytetään siitä, että mä masennan ihmisiä, joille mä puhun. Mä nyt ole siviilissäkään mikään auringonpaiste, mutta asiat on siinä mallissa kuin on. Ja mulla on nyt kaksi vaihtoehtoista uraa yrittää vastata tähän kysymykseen. Yksi on niin kuin diplomaattina ja byrokraattina istua tässä ja alkaa siteeraamaan erilaisia asiakirjoja, joita Suomen valtioneuvosto on hyväksynyt tai EU:ssa on hyväksytty. Otetaan se toinen vaihtoehto. Ja se toinen vaihtoehto
on se, että mä totean suoraan, että niin kuin, kyllä kansallisesti ja Euroopassa huomion keskipisteenä on viime vuodet ollut ihan kokonaan muut kysymykset kuin ilmastonmuutos. Ja minä koen kauhua siitä, missä me tällä hetkellä ollaan, ja koen vielä enemmän kauhua siitä, mihin me ollaan menossa. Meillä on sellainen hyvin vaarallinen tilanne syntynyt, että ilmastonmuutos on laskenut sekä kansallisesti että Euroopassa niin kuin prioriteettien listalla. Ja se näkyy resurssien ohjaamisessa, rahan käytössä, se näkyy poliittisessa diskurssissa, se näkyy siinä, että mistä ylipäätänsä puhutaan. Ja tämä kaikki tapahtuu sellaisella hetkellä, kun ilmastonmuutos etenee yhä kiihtyvällä vauhdilla. Siten, että ne niin kuin ilmastonmuutoksen seuraukset sekä Euroopassa että globaalisti alkaa olla niin kuin kaikkien silmien edessä. Viimeisin esimerkki, että jäätikön sulamisen seurauksena oli tämä hirveä mutavyöry Nepalin ja Kiinan rajalla. Tuhansia ihmisiä on kuollut näissä äärihelteissä. Tänä vuonna on metsää palannut Alaskan osavaltion kokoinen alue. Pelkästään Euroopassa touko- ja kesäkuussa asevoimat joutu puuttumaan yli 30 kertaa pelastusviranomaisten yrityksiin saada paloja niin kuin hallintaansa. Ja tämä on vasta alkua. Tämä on alkusoitto sille karmeelle, traagiselle melodraamalle, mikä ihmiskuntaa tulee kohtaamaan, ellei me oteta tätä tosissaan. Ja se viesti, mitä mä oon niin kuin omasta näkökulmastani joka tilaisuudessa yrittänyt viestiä, on se, että se ainoa ratkaisu on se, että me ymmärretään, että ilmastonmuutos on vakava ja konkreettinen ja akuutti turvallisuusuhka. Meidän täytyy koko ajattelutapa, koko mindset muuttaa. Että me ymmärretään, että me puhutaan turvallisuusuhasta. Me ei puhuta mistään ideologisesta valinnasta, poliittisesta valinnasta, lihansyönnin vähentämisestä tai fossiilienergiasta ja vihreästä siirtymästä. Me puhutaan turvallisuusuhasta. Ja kun tämän ottaa tavallaan niin kuin lähtökohdaksi, se avaa sen kysymyksen ihan kokonaan eri tavalla. Että meillä on oikeutetusti ja ymmärrettävästi sotilaallinen puolustus, varustelumenot, sotilaallinen pelote ja niin edelleen saanut viime vuosina hirveän paljon huomiota kansallisesti ja Euroopassa. Ja mä ymmärrän, ja kaikkien tulee ymmärtää, ja kaikki ymmärtääkin, mistä tämä johtuu. Mutta samanaikaisesti täytyisi pitää mielessä, että kun tavallaan ihmiskunnalla on 3 sellaista elämän ja kuoleman kysymystä, eksistentiaalista kysymystä, josta meidän tulevaisuus tulee riippumaan. Ilmastonmuutos, luontokato ja ydinaseet. Ja näihin ei voida puuttua niin kuin puolustusmenoja kasvattamalla. Ja tavallaan niin kuin on hyvä ja tarpeellinen asia, että Euroopan liittokunnan jäsenet käyttää 5% bruttokansantuotteestaan niin kuin sotilaalliseen puolustukseen, mutta Suomi ja eurooppalaiset valtiot ei voi käyttää 100% huomiostaan sotilaalliseen puolustukseen, vaan meidän pitää ymmärtää, että ilmastonmuutos on turvallisuusuhka ja se vaikuttaa myös asevoimien toimintaan mitä suurimmassa määrin. Sitten mulla oli 1 miljoona kommenttia siihen, mitä arvoisat kollegat sanoivat, mutta jätän sen seuraavaan mahdollisuuteen. Mä sanoisin, että tämä toinen vaihtoehto kyllä todennäköisesti oli parempi näistä vastaustrakeista. Todella sanotaan, että siinä paalutettiin taas niin kuin todellisuuteen. Ja ehkä sellainen ikään kuin todellisuus, mikä koskee tätä ilmastoliikkuvuutta, niin tässä on tällainen lyhyt, niin kuin pieni graafi. Tästä on ylipäätään siis tosi vaikea ilmiönä niin kuin saada luotettavaa tietoa. Että oikeastaan tämä niin kuin maan sisäinen pakkomuutto on sellainen, mitä tämä norjalaislähtöinen organisaatio tutkii. Ja se, miksi mä nostan tämän kuvan esiin, on se, että tämä kuvaa ikään kuin sitä hyvin ikään kuin alueellisesti epätasa-arvoista jakaumaa, kuinka paljon ihmiset joutuu pakkomuuttamaan. Et kuten me nähdään, niin Eurooppa on vielä tässä niin kuin jonkunlainen lintukoto. Tässä toki ei ole nyt niin kuin tuoreimmat luvut esimerkiksi näistä niin kuin metsäpaloista ja vastaavista. Mutta se, mikä on tosi leimallista nyt ollut 2020-luvulla, on se, että itse asiassa
näihin luonnon katastrofeihin liikuttavat syyt on suuremmat kuin mitä inhimilliset konfliktit. Ja tämä on, että kun ajattelee, että tällä hetkellä tietääkseni maailmassa on enemmän käynnissä aseellisia konflikteja kuin koskaan sitten toisen maailmansodan, niin kuvaa sitä, kuinka nopeasti tilanne muuttuu. Niin ehkä tämä on se, mikä niin kuin avaa just siihen mun mielestä se turvallisuuskeskustelu Euroopassakin sitä uuden tyyppistä perspektiiviä, koska tässähän on se ikään kuin kytkös, ja mä toivoisin, että sä Petteri itse asiassa voisit jatkaa tästä, koska näähän ei ole niin kuin toisistaan irtikytkeytyneitä, vaan syvenevä ilmastokriisi myös ruokkii konflikteja, ja toisaalta taas konfliktit tekee jatkuvasti vaikeammaksi sopeutua ja varautua tähän kriisiin. Mutta osaatko vielä avata tarkemmin tätä dynamiikkaa? Siis kirjallisuudessa puhutaan paljon siitä, että aiheuttaako ilmastonmuutos konflikteja, ja yleinen konsensus kai tällä hetkellä on se, että ei suoranaisesti, mutta niin kuin välillisesti, ja se niin kuin moninkertaistaa konfliktien uhkia siellä, missä on konflikteja, niin ilmastonmuutos sitä pahentaa, mutta sitten pitää lisätä sana vielä. Että tämä tulee eittämättä, tämä tulee niin kuin muuttumaan. Ja kun mä katson tuota karttaakin, tuossa tulee niin kuin mieleen Intian ulkoministerin toteamus viime vuonna. Hän sanoi, että Euroopassa pitäisi päästä irti sellaisesta ajattelusta, että kaikki Euroopan ongelmat on globaaleja ongelmia, mutta globaalit ongelmat ei ole Euroopan ongelmia. Ja sitten mun on niin kuin ihan henkilökohtaisena muistona pakko sanoa, kun mä kuuntelin hyvin mielenkiintoista näitä niin kuin kollegan näkemyksiä Geneven pakolaissopimuksen niin kuin täytäntöönpanosta ja niin edelleen. Ja musta tuntuu, että mä oon tullut itse urallani täyden ympyrän. Mä aloitin virkaurani 90-luvun alussa Hämeen työvoimapiirissä piiritarkastajana ja istuin lääninhallituksen työryhmässä, jonka sisäministeri oli määrännyt lääninhallitukset tuottamaan varautumissuunnitelman siltä varalta, että itärajan yli tulee hallitsemattoman suuri määrä ihmisiä. Ja siellä me istuttiin ja laskettiin, että kuinka monta ihmistä menee siihen voimistelusaliin ja siihen stadionille. Ja muistan, kun kulttuuritoimenjohtaja sanoi, että pitää olla sitten esitteitä saatavilla, että Hämeenlinna vireä kulttuurikaupunki. Ja joku osallistuja myös sitten sanoi, että pitää olla myös toisella kotimaisella kielellä nämä esitteet, jolloin todettiin, että minkä rajan yli näitä ihmisiä tulee. Mutta se niinku kertoo siitä, niinku, se oli se tapa, millä niinku silloin lähestyttiin tällaista niinku mahdollisuutta, riskiä tai niinku uhkaa. Ja meidän pitää myös niin kuin tässä tilanteessa, mihinkä me ollaan menossa, niin ymmärtää, että puhutaan niin kuin ihmiskunnan yhteisestä isosta ongelmasta. Mä en usko, että Geneven pakolaisten oikeusasemaa koskevalla yleissopimuksella on välttämättä merkitys siinä tilanteessa, kun kokonaisia valtioita jää niin kuin merenpinnan alapuolelle. Tai Euroopassa niin kuin alkaa olla niin kuuma, ettei pysty elämään. Jostain luin, että 52 astetta lienee se niin kuin lämpötila, jossa ihminen ei enää pysty niin kuin elämään. Ja silloin joudutaan niin kuin yhteisesti pohtimaan, että mitä me tehdään ja millä keinoin tämä niin kuin, ongelma kyetään ratkaisemaan. Mutta meillä on vielä niin kuin mahdollisuus vaikuttaa siihen, että me ei jouduta siihen tilanteeseen. Jos me tehdään konkreettisia toimia ilmastonmuutoksen niin kuin hillitsemiseksi ja rajoittamiseksi, ja siinä on edelleenkin avain se, että me todella niin kuin kaikki me ihmiset, kansalaiset, valtiot, poliittiset päättäjät ymmärtää, että kysymys on turvallisuusuhasta. Ja vielä viimeinen huomio. Sirpa ansiokkaasti viittasi niin kuin huoltovarmuuteen. Tätä pitää myös niin kuin Suomessa niin kuin pohtia. Että ollaan varauduttu ilmastonmuutoksen aikaansaamiin niin kuin, sellaisiin niin kuin riskitilanteisiin. Koska ne muutokset ei välttämättä ole tilapäisiä, vaan ne voi olla pysyviä. Ja se isoin vaara, mikä ilmastonmuutokseen liittyy miljoona vaaraa, mutta niin kuin yksi semmoinen iso vaara ja riski on meidän harhaluuloinen kuvitelma siitä, että ilmastonmuutos etenee sillä tavalla, että se etenee lineaarisesti hiljattain, ja me katsellaan sitä etenemistä ja ei me muuteta mitään, mutta me ajatellaan, että sitten kun se menee niin kuin tosi pahaksi, niin sitten tehdään jotain. Ja me unohdetaan se, että se voi myös mennä sillä tavalla, että se muutos on äkillinen.
että me ei enää ehditä tekemään mitään, kun riittävästi käykäädöspisteitä ylittyy tai jotain muuta dramaattista tapahtuu. Huomaan, että tämä on jotenkin niin kiehtova paneeli, että käsikirjoitus on jo nyt pielessä ja aika on jäljellä rajatusti. Pyydän sähköitä puheenvuoroja, mutta teistä jokainen oli pyytänyt puheenvuoroja. Tämähän on parasta moderaattorille. Risto, Sirpa ja Evelina, kiitos. Kyllä Petteri on ehdottomasti oikeassa siitä, että kyllä meidän pitää edelleen puhua myös näistä uhkakuvista, eikä sitä voi välttää, mutta mun mielestä on tärkeää puhua myös näistä ratkaisukeinoista tällä hetkellä, koska suuri osa ihmisistä, jotka välittää asiasta, rupeaa olemaan hirveän masentuneita ja toivottomia. Ja me tarvittaisiin nyt muutamia tämmöisiä isoja voittoja tähän väliin, että ihmiset taas uskoisivat, että asialle voisi tehdä jotakin. Jos me ajatellaan sitä amokin uhkaa, niin meillä on yksi tapa, jolla me pystyttäisiin niin kuin isoin negatiivisiin kustannuksiin pysäyttämään se arktisten sulaminen, joka tällä hetkellä on kuitenkin se niin kuin piste, missä nämä tämmöiset keikahduspisteet uhkaa ensimmäisenä tulla vastaan. Ja itse asiassa suomalainen Markku Kulmala on tällä hetkellä yksi maapallon merkittävimmistä viime vuosikymmenien luonnontieteilijöistä ja viimeisen 25 vuoden ajan ollut siteeratuin geofyysikko maapallolla. Häneltä ja hänen työryhmältään on tulossa näihin niin sanottuihin SMEAR-asemiin ja niiden dataan perustuva tutkimusraportti, jonka mukaan Pohjois-Atlantilla ja Pohjoisella Tyynellämerellä kulkevien laivojen kannattaisi puoli vuotta ajaa niin kuin vähärikkisellä tai rikittömällä polttoaineella ja toinen puoli vuotta runsasrikkisellä polttoaineella silloin, kun ne on kaukana niin kuin väestökeskuksista, koska laivojen tuottamat rikkipäästöt lämmittää voimakkaasti talvella ja viilentää voimakkaasti kesällä. Ja tällä hetkellä niin kuin brittiläisten mallinnuksien ja James Hansenin mukaan todennäköisesti 2/3 lämpenemisen voimistumisesta viime vuosina on ollut seurausta rikkipäästöjen vähentämisestä ja 1/3 kasvihuonekaasuista. Pakko Ristolle heti kommentoida, että mä näen itse tässä myöskin riskejä ennen kaikkea poliittisessa ajattelussa. Eli ensin kun me tuotetaan ongelmia, siinä olisi syysä, minkä takia se rikki on sieltä poistettu. Niin sitten me niin ajatellaan, että okei, että palautetaan tämä ongelma takaisin, niin tämä ratkee tällä. Ja nyt yhä enemmän myös politiikassa puhutaan siitä, että tehdään niin tämmöisiä quick fixejä. Siksi meidän on pakko. Kaikille nyt ilmalämpöpumput. No lisää näitä hellekupoli-ilmiöitä sitten ulospäin. No lisätään rikkiä polttoaineeseen. Sitten on myös nämä ilmastomanipulaatiokeinot. Ja jos me katsotaan tätä isoa kaarta, niin se auttaa pienellä hetkellä ehkä jotakin. Ehkä sitäkin pitää tehdä, mutta se fokus mun näkökulmasta pitäisi olla, ja tämä koskee myös, palataan nyt pakkomuuttoon ja vapaaehtoiseen muuttoon ja pakolaisiin ja kaikkeen. Mitä me voimme ja mitä meidän pitää tehdä ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi ja hidastamiseksi. Ja kysymys ei ole enää siitä 2 asteesta. Me ollaan jo 2030-luvulla siinä useiden tutkijoiden mukaan, ja se on myöskin sit se virallinen ja jopa ympäristöviraston arvio ja komission arvio. Kysymys on siitä, kuinka paljon me lämmetään vuoteen 2040 yli sen 2 asteen, ja pystytäänkö me yhdessä globaalisti tekemään niitä ratkaisuja. Kiina itse asiassa tekee paljon. Niin pysäyttämään se alle 3, joka on sitten niin ehdoton tipping point. Miksi mä tämän sanon nyt tässä ja enemmän kuin ihmistä, niin puhun tästä, niin aamen, kiitos Petteri tuosta sun puheenvuorosta ja tästä, että so be it, jos ihmiset järkyttyy. Tämä on vähän sama kuin ihmiset tulee syöpä, niin ei sanota, nyt olisi pikkusen jotakin ongelmia, että sitten kun ehit, niin ehkä palataan, että tuu sit vuoden päästä, niin katsotaan, onko se levinnyt niin pahasti, että pitäisikö jotain tehdä. Nyt se pitäisi olla, että nyt pysähdy ja tee sitä. Ja mun viimeinen kommentti tähän, kun puhutaan nyt tästä ihmisten liikkuvuudestakin, ja tämä on vähintään yhtä epäsuosittu, mutta mun mielestä meidän pitäisi laajemmin ruveta puhumaan, olemaan yhteydessä poliitikkoihin, on se, että tämä on enemmän tämmöinen korvien väliongelma kuin todellinen ongelma. Me tiedetään keinot, mitä me voidaan tehdä paikan päällä, me tiedetään, miten me voidaan auttaa yhteiskuntia, me tiedetään, bioregionalismikeskustelu on yhä isompaa. Ja jos tulee Eurooppaa ja tänne tulee ihmisvirtoja,
Mä ensin pysähdyin, mutta sitten mä katsoin sitä, niin tämmöistä väitettä, että Suomi voisi ottaa kepeästi 2 vuodessa 1 miljoona ihmistä. Ei tuntuisi missään. Ja eihän me sanota pääkaupunkiseudulta, kun tulee 20 000 ihmistä, uutta ihmistä vuositasolla. Ei Helsinki, ei Vanto oikeista tätä. Kyllä täällä on tilaa. Kysymys on, ja sitten palataan siihen, miten voidaan tehdä hallitusti. Ja niin kuin on puhuttu, mutta ei saada eteenpäin, onko meillä yhteinen maahanmuutto- ja pakolaispolitiikka EU:ssa? Onko meillä yhteiset pelisäännöt, joita toteutetaan kaikilla rajoilla, otetaan rosvot kiinni niin sanotusti, ja muille ihmisille katsotaanko työperäistä, sille on ihan tilansa Euroopassa, onko sitten suojelun tarvetta, ja ruvetaan sopeutumaan siihen, muistetaan, että se voi kyllä tulla myöskin meille Etelä-Euroopasta, tai sitten me voidaan olla siellä Marokon porteilla kohta toisinpäin. Nyt mä olen silleen epäonnistunut kyllä tästä niin kuin ajanpidossa ihan täysin, mutta toivottavasti te olette nauttineet tästä. Mä haluaisin ihan nopeasti tänne loppuun. Meillä on pieni tervehdys Etelästä, mikä kertoo tästä, niin kuin minkälaista se on elää nyt jo tällä hetkellä tämän ilmastotodellisuuden kanssa. Niin kun katsotte sitä, niin voitte miettiä pienen lopetuspuheenvuoron, että mitä Eurooppa voi tehdä, koska siis turvallisuus ilmenee jo myös niin kuin hyvin paikallisella, jopa niin kuin kehollisella tasolla. Saisiko se videon pyörimään nyt? My name is Angelina Pola and I coordinate the work on Ecumenical Disability Advocates Network and specifically a project called Her Resilience Network, in which we are including girls and women with disabilities in climate change and focusing on issues of poverty and also some interventions that they can learn to try and mitigate climate change. One of the things that we realized recently during one of the occurrences was the overflowing of River Rusizi into Lake Tanganyika, and it affected the area around Lake Tanganyika because the lake was full and there was a lot of water that was coming from the river. And so the area around Bujumbura was really flooded. And one of the worst hit areas was Gatumba. And Gatumba is a heavily dense place, and there were persons with disabilities who are also part and parcel of that community. We realized that it was very hard for them to be evacuated because at that particular moment they're thinking about lives. And so most of them lost their wheelchairs, they lost their hearing aids, they lost their white canes, and they were moved to other areas that were a little bit higher but very impoverished and lacked accessibility, didn't have enough support system and also information on what they should do. And when the government gave them an opportunity to move, most of them thought of actually migrating. And so they were migrating to Tanzania and also to DR Congo. But they faced a lot of systematic violence and also the fact that they did not really have to go through the borders because of the fear that they are going to be a burden to the other country. There was no information that was given, and so most of them actually did not really make it to migrate to the two countries. And I'm happy that these conversations can get an opportunity into the collective and be discussed to have specific needs of persons in situations of climate change and displacement. Thank you very much. Eli se, miksi mä halusin tämän tuoda esiin, on se ajatus siitä, että se ilmaston aiheuttama muutospaine on jo todellisuutta. Ja se, että ikään kuin sikäli just kun me katsotaan näitä lukuja, niin siis yhteistyötä kansainvälisesti tarvitaan, koska niin kuin käytännössä nämä järjestelmät turvallisille siirtymille ei ole valmiita. Niin hyvin nopeat lopetuspuheenvuorot alkaen Eveliinasta. Mitä voisimme tehdä? Kiitos Niko siitä, että toit ihmisen tähän keskusteluun ja keskiöön. Eli mun mielestä pakkomuuton asiantuntijana mä haluaisin korostaa sitä, että ilmastoliikkuvuudesta kun puhutaan, niin me ei voida lähteä puhumaan siitä turvallisuuskysymyksenä ja katsoa sitä valtioiden ja EUn kautta.
Toki ilmastonmuutos sinänsä on ehdottomasti turvallisuuskysymys myös, mutta tämä ihmisten liikkuvuus, niin mä lähtisin tarkastelemaan sitä inhimillisen turvallisuuden näkökulmasta. Ja aina kun me keskustellaan siitä, meidän täytyy muistaa oikeusnäkökulma, ihmisoikeudet ja miten me voidaan tukea liikkuvuutta tai paikallaan pysymistä sen kautta. Erittäin hyvä, koska liikkuvuuteen liittyy myös se mahdollisuus pysyä ja palata. Kyllä. Petteri. Yksi. Risto ja Sirpa on molemmat oikeassa, mitä tulee rikkipäästöihin ja ilmastonmuokkaukseen, mutta mitään kiveä ei saa jättää kääntämättä. Meidän tulee tutkia, meidän tulee keskustella ja selvittää kaikki mahdollisuudet, mitä me voidaan tehdä ilmastonmuutoksen pysäyttämiseksi. 2. Meidän pitää oppia, meidän pitää ymmärtää paremmin tutkijoiden, jotka puhuu mun kaltaisten ihmisten kanssa, jonka älykkyysosamäärä on jossain keskioluen alkoholimäärän kohdalla, niin puhukaa lyhyillä lauseilla, jossa on subjekti ja predikaatti. Ja varmistakaa, että me ymmärrämme. Viimeinen pointti on se, että mä just luin yhden artikkelin, missä viitattiin yhteen maahan, en sano mihin maahan, jossa 14,3% kansalaisista ei usko, että maapallo on lämpenemässä. Ja mä olin olettanut, että niin kuin se on itsestään selvää, että voidaan olla eri mieltä, mistä se johtuu ja mitä pitäisi tehdä ja mihin se johtaa. Mutta 14,3% niin kuin ei usko, että maapallo on lämpenemässä. Mutta sitten se niin kuin asettuu perspektiiviin, kun samassa tutkimuksessa todettiin siitä samasta maasta, että 10,1% niistä kansalaisista uskoo, että maapallo on litteä. Ja jokainen kissan ystävä, niin kuin minä, tietää, että maapallo ei ole litteä, koska jos se olisi, niin kissat olisi työntänyt kaiken siitä reunan yli. Kiitos, Risto. Meidän yhteiskunnat ei kestä maailmaa, jossa on miljardi tai miljardia pakolaisia. Meidän pitää estää se skenaario etukäteen tai tapahtuu kamalia asioita. Kaikkein tehokkainta ilmastotyötä tällä hetkellä olisi se, että erilaiset kansalaisjärjestöt, myös valtiot, EU, eläkkeelle jääneet insinöörit ja yritysjohtajat auttaisi intialaisia pieniä yhtiöitä ja tutkijoita ja yliopistoja viemään loppuun valmiiksi tuotteiksi semmoisia hirveän hyviä, ratkaisevasti aikaisempaa halvempia aurinkoenergiatekniikoita, mitä Intiassa on tulossa kymmenittäin, ellei saada ottaa. Ne olisi iso osa ratkaisu. Myös tekniikat, jotka auttaa meitä poistamaan ilmakehästä hiilidioksidia nykyistä halvemmalla. Tämä on korvien väliongelma. Olkaa hyvät ihmiset tässä ajassa, kun politiikkaa on hälyä ja melua, yhteydessä päättäjiin. Sähköposteja, WhatsAppeja, tapaamispyyntöjä. Jos niitä alkaa tulla, niin kuin monista asioista mulle tulee, esimerkiksi tästä Sesam-lasten seksuaalimateriaalin hyväksikäytöstä, tuli 5000 sähköpostia, jotka sanoo, että ei ja ihan turhaa ja niin edelleen. Niin nyt pitää järjen ääneen kuulua niin sanotusti kansalta. Kiitos. Sopisiko aplodikierros panelisteille? Keskustelut toivon mukaan jatkuu vielä Eurooppa-foorumissa, että jos satutte olemaan paikalla, niin toivottavasti teitäkin saa hihasta nykäistä. Ja pahoittelut järjestäjille 2 minuutin ylityksestä. Ei se mitään. Lämmin kiitos puhujille tästä ajankohtaisesta keskustelusta. Seuraavaksi pidetään hieman pidempi tauko ja ohjelma täällä Sopukassa jatkuu kello 12.30. Lämpiön Eurooppa-cafe on auki ja tarjoilee pientä naposteltavaa ja lämmintä juotavaa. Ja lisäksi teatterin ulkopuolella sijaitseva ravintola 5. näyttämö tarjoilee parhaillaan lounasta. Nähdään pian.
Good afternoon and welcome back to the Nuke. I'd like to remind you again that all Eurooppa-foorum's programs are live streamed online. You're also invited to take part in the conversation, and you may scan the QR code on the screen to access the chat. I'm very excited to announce that next we will hear how art, storytelling and culture can help strengthen European unity in a time of war and uncertainty. Please welcome Olga Kravets and Anni Huhtasaari. Hello, Europe Forum. It's really a pleasure to be here. I must say that, to start with a little anecdote, Finland was the first foreign country I've ever visited as an 11-year-old post-Soviet kid. And I remember when with my school we crossed the border and stopped at the petrol station. And then we went to wash the hands and the water was running automatically. This is when I was introduced to Nordic innovations. And since then, I've been really coming to Finland with pleasure. And I had an opportunity as a war reporter to collaborate a lot with Helsingin Sanomat. And so now we're here with my colleague, singer-songwriter Anni Pohto, presenting the work in progress. It's a very vulnerable moment for us because we're actually producing this film independently, and we decided to start the campaign to talk about this issue as the film is in the making. Because while documentaries take a long time to produce, the issue cannot wait. So I, as a reporter, as a war reporter, was really struck and shell-shocked in many ways in the wake of Russia's invasion to Ukraine, because my father is Ukrainian and my mom is Russian, so I bear the double identity, but I'm also living in France for almost half of my life, and I didn't know where actually I find myself in terms of identity, not in terms of my values, obviously, and because I covered Chechnya and Russian war crimes for 15 years, it was very obvious where my values were. But this film is a search of my identity for myself, but it's also scaling from personal to geopolitical. But then I already knew from my experience of working with leading world media like Le Monde, Helsingin Sanomat, New York Times, etc., that it's very hard to sell to the public yet another very sad, unwatchable film. So I spent time writing it, and I was stuck until I received a call from Anni, who proposed me to come to France, to my countryside artist studio, and play an intimate home concert. So could you please tell us about your motivation when you started ringing people up across Europe proposing this? Yeah, so thank you. So my name is Anni Pohto, and thank you Eurooppa-forum for having us here with Olga. Yeah, so I'm a singer, songwriter, and producer, and the saying that there's no business like show business is real. And I got to spend the last 3-4 years living in London and really immersed in the international music industry there. But so eventually, seeing that and being part of it, I realized that I also felt like I had to return what
creativity actually means and where it actually comes from inside all the hustle and pushing and grinding. And that's where the home concert as a concept started. Basically, it was a little thing. I wanted to feel safety, connection, appreciation, togetherness, just playing music in my friends and friends of friends' homes, just hanging out, feeling heard and seen. So I started playing these home concerts in London 1.5 years ago in the spring. And a WhatsApp group formed, Anni's Home Concerts in London. Now there's almost 100 people there. And I started to understand there's more to this. People coming together, strangers coming to people's homes in private spaces. Then one thing I love about London is the Eurostar, so the train to Brussels and Paris. So I went to Brussels and another WhatsApp group and more home concerts came. And then I wanted to do the same in Paris. So I reached out to Olga, who was then acquaintance, I wouldn't say a friend yet. And then eventually as I arrived her, not in Paris, but in her little hideaway in the Jura mountains, I understood who we were. So I was born on the Independence Day of Finland, and that has always affected how I relate my personal existence to the existence of my motherland. And then I also learned that Olga was born nearly 1 exact week after me in Moscow. And that night, playing the concert at Olga's place, as we were becoming friends right there, I understood that night that for me, that night represented hope. So as I was leaving the next morning back home, Olga asked very hesitantly if I'd join her on a trip, a little train trip to Kyiv. And of course, I said yes. So when I heard Anni that night speaking about this friendship that shouldn't exist and her desire to play at people's homes, I knew that for me, her idea spoke on a very deep personal level, because when speaking freely was forbidden for the generation of my parents in Soviet Union, forbidden songs and culture existed actually in kitchen and the living rooms. So I wanted to take this concept and I wanted to take us both on a trip through peaceful Europe, through historically charged cities such as Geneva, Munich, Prague and Warsaw, all the way to Kyiv suburb, very close to Bucha, where my family lives, and where Anni would play maybe the most intimate home concerts. And also this female road trip through Europe in this crucial time. As a genre, we are selling you the movie which sounds light. It's 2 girls taking the train in the late summer. We actually started the trip exactly a year minus 1 day. We left on the 30th of August last year. But in the end, it's a deep conversation about identity, geopolitics, and our shared future as Europe, diverse but shared. So now let's please watch the teaser of the work in progress. Usually, I think things are fairly simple, but simple doesn't mean easy. Simple often means that it's actually really, really hard. It's chaos without symphony, no beauty in violence when it's happening to me. I want to face the dark spots of the family past, so now making a film on your own war. How? Saturated, there's no room for nuances. I'm starting to question myself, what is real? When I invited my Finnish friend Anni to join my train trip from France to Kyiv,
I didn't expect her to say yes. Gosh, this negativity is burning me out. We're scorching this earth to make the blue chips sprout. I'm watching this mayhem, scared but entertained. There's nothing I can do, but I know that I'm part of it. I feel like nowadays it kind of like annoys me that it's always the bad guys who seem to understand the power of the arts and how to utilize that. And I do understand because, like for example, in democracy, the point is that kind of everybody's voice matters. Принято решение о проведении специальной военной операции. For all of us who have been born or raised or somehow touched the post-Soviet space, home concert is also something against censorship. Because in Soviet Union, when it was forbidden to speak freely, people would gather in the kitchens and sing songs. This song has become a song for us. Finnish people have a very complicated relationship with Russian people, and our friendship shouldn't exist. I think that represents hope for me. I'm a white monkey who escaped Chernobyl, cute and harmless until what I represent kills you. And now I'm thinking what on earth and I've been exposed to. A little girl like a sponge taking everything in. But how do I breathe this guilt and exhaustion? What kind of holy water can get these stains? If the country of my mother, Russia, had not decided to try to erase the country of my father, Ukraine, I might have never gotten to investigate my family history. Hello, Olga. I think maybe you girls shouldn't come. It was the worst night in Kiev ever. They hit the main government building in the center of Kiev. I'm a white monkey who escaped Chernobyl. No matter what I do, is this what I will always do? No matter what I do, is this what I will always do? I fear that I wasted my chances. I fear that it's too late. But I can't afford to stop trying. I'm learning how to love. Так расскажите про деда, я же ничего не знаю. Про Максима Федоровича? Да? Я же его никогда не видела. Ну, ти не могла його побачити, бо він помер, коли мені було 15 років. Да. Забрали його за те, що вірив, відправили трудармія так звана, тоді була в Забайкалю. Ми зараз, ще в совєтські часи жартували ЗК, Забайкальський комсомолець. Угу. І пробув він там довгенько. Whether all is really lost or not depends entirely on whether or not I am lost. It is I who must begin. So I just want to remind you, this is not why we are here. You are why we are here. It is what it is, but I gotta love it. It is what it is, but I gonna love it. It is what it is, but I gotta love it. It is what it is, but I'm gonna love it. Oh, okay. Whether all is lost or not depends entirely on whether or not I am lost. These are the ending words of the
poem It Is I Who Must Begin by Václav Havel, a poet and a political prisoner who after the Cold War became the president of the Czech Republic. And I think it's also a wonderful representation how culture and security, my two passions and professions, collide. And this, in a way, was also my approach to writing and producing the song Amor Mundi, which I also performed in the opening ceremony of Eurooppa-foorumi a couple of days ago. So I knew the song was also Olga's favorite from my album, but only during our trip I really understood its true meaning to her. So the song is from my album The Rising, which is based on 17 emotional frequencies, from very dark ones to very light ones. And I studied and investigated and sat with each emotion myself and wrote a song of each. And Amor Mundi represents the emotion of fear. There's been already some fun, wonderful, and interesting conversations about the production and what the song has been eating. But so I think, like, instead of spending too much time here today on that, I promised that I'm going to be posting the little explanatory social media video later, maybe next week, finally. But yeah, it's been such an honor to see the impact of the song, and it's such a beautiful thing as a songwriter and as a singer to see your own song, then to be taken by somebody else, and then that it's been used and further taken, and the impact that the song has had on you, Olga, and how it's taken a life of its own. And I think that relates to something else that Pekka Toveri and Li Andersson said yesterday in the other panel. I can't remember now the name of the panel, but they were discussing that there needs to be something to defend in the face of a conflict, and that you need to feel and have an emotion, a feeling of sense of belonging. And I think culture does exactly that. So Olga, could you maybe elaborate on this? Yes, so as I said in the very beginning of my speech, I did feel very lost because I didn't know what I could do in the wake of the war in Ukraine. And I decided to actually start from myself. And I think the most honest thing that I could do is actually take my own family history and save it. So as you see in the teaser, this very emotional scene filmed by Anni, who is not, by the way, a professional filmmaker, so I salute her courage to really join this enterprise, because it's also, this reunion could only be filmed in this way and not by the studio cameras and Netflix production. So what I always considered as a family secret was not in any case a secret for the Ukrainian part of my family. I came through this investigation to understand that it's my Russian grandmother who consciously decided to hide my Ukrainian identity from me. And I didn't grow up bilingual. I'm actually polishing up my Ukrainian right now. And in the Ukrainian family, the whole story of the grandfather who was sent to Gulag because he was actually of the Pentecostal faith. Pentecostalism is a small, very niche sect of Protestantism, and they became Pentecostal, him and my grandmother, whose family was also dispossessed, by the way, during the times of the Great Terror. They became Pentecostals because it felt like an attractive religion in the young Soviet Union, where they felt that it will actually provide religious freedom. The Pentecostals never take up arms, so when my grandfather was summoned to the army, he refused, and this is how he ended up in the Labor Army, which was effectively the predecessor of Gulag. It didn't carry that name yet. So this little act also made me understand that I'm far from being alone, searching for my roots, and it's a small but also big movement on the internet where people across the world understand
that every day Russian strikes actually threaten the survival of Ukrainian culture, churches, museums, but also the archive where we can potentially find the story. So by having made this trip, by having spoken to my uncle, by having recorded him, writing articles about this, making the film, and even sharing it in this room right now, I actually make the story of my grandfather and my grandmother to exist. And I now went all the way up to the 18th century, so I can surely say that my ancestors were uneducated serfs, so serfdom was abolished by Imperial Russia very late in 1860s, and then my grandfather was a self-taught musician, which also really speaks to me. But now I collaborate with a musician. And yesterday, in the discussion which Anni just mentioned, there was also Justas Staszewski, who is the EULE correspondent, foreign correspondent, and he did mention how Ukrainian resilience is based around the language, the culture, and the preservation of the identity. So I think what I found as well through my own search, this preservation of the roots and the discovery of the roots is actually adding up to the list that he mentioned. So I don't any longer feel lost. I feel that I'm part of the very diverse European community, and on a very emotional level, every character that you will see in the future film, the people who hosted Anni's concerts and with whom we discussed the issues that are burning in all our minds, they all share the same complex, diverse identities that make us so different but so European. So in Geneva, we were hosted by a peace negotiator, who is actually Swiss, but he was born in Egypt, and his family was Jewish, so they left Egypt when the State of Israel was created, and his ancestors didn't feel like taking up potentially arms against Egypt if there would be a war between Israel and Egypt, which we all know happened later. Then in Munich in Germany, we were hosted by a Ukrainian who came to live there from Donbass. That's a very powerful reminder that if this young lady had to move to Germany from Donbass, that the war in Ukraine hasn't started in 2022, but in 2014. In Prague, we were hosted by a same-sex couple with three-dimensional identities, Czech, French, and Chinese. And finally, in Warsaw, it was our choice. We organized to be hosted in some way by the Spirit of Chopin. A group of, let's say, art activists created a bed and breakfast dedicated to Frédéric Chopin, where you stay in these rooms, you really feel like you live in a beautiful Warsaw of his time. And ironically, that actually I didn't know this right away, but in Anni's song, there is also Amor Mundi samples the Revolutionary Etude by Frédéric Chopin. But what I didn't know when I fell in love with her song, that actually Frédéric Chopin wrote this Revolutionary Etude as a response to the Russian Empire invasion of Poland in 1831. So I suddenly felt this history calling on myself, because Chopin, like me, became an exile in France and continued his career there. And this finally brings me also to the point that not everybody knows this, but and it's not a sin not to know, but I decided to pack this film with many cultural references, including actually when I sit in a bathtub. It's a reference to Lee Miller's picture in the end of Second World War. She was in the Hitler's bunker and she sat in the Hitler's bath. So I think it's very clear to which dictator I'm referring to. It's Vladimir Putin, so it's in some way a visual thinking. But we also decided to reappropriate a piece of dictator-created art. So when you see Anni playing on the stairs, it's actually the stairs of the Hitler's Nazi rally grounds in Nuremberg. So how was it for you to play on the stairs built at the order of the dictator?
Just before I go to the Nuremberg, I just want to say regarding Justas and the Yle reporter in Kiev in the earlier panel, that that destroying physical culture, buildings, statues, churches, etc., is a very classic war tactic. And if we talk about immaterial property, such as writing, music, stories, you can't bomb that. And I think that's something, and also visiting Kiev and Ukraine, and also being part of the Finnish resistance forces, supporting Ukrainian musicians, and really getting into Ukrainian pop music and modern music. Now, it's been remarkable to see the new spring of Ukrainian music industry, music culture since 2014. It's absolutely brilliant, the music that's coming from there, like internationally, absolutely amazing bands, amazing artists. And I think that just like proves the point of you can bomb down the cities and churches and the history, but the culture, the song keeps on going and the story keeps on going if we just keep on telling it and singing the song. And also we had wonderful conversations during our train trips, on our girls road trip, and one was about, like, there was the little point, like, it annoys me that only the bad guys seem to understand the use of culture, and being at the Nuremberg Nazi rallying grounds, we got this idea, and that I hopefully get to do. I would love to do a music video and just get all the gays and theys and disabled people and black people to dance on the Nazi rallying grounds. And I think Hitler would be turning in his grave or in his bathtub or wherever, seeing like, oh, there's some Finnish lady now singing, and all the people that I wanted to just kill and destroy and wipe out of this earth are now dancing and celebrating there. And I think that is like this reappropriating and reclaiming is something that is a powerful act. And that's what also, well, there's a lot of this also that has been featured in the film, but that's something what I got inspired of actually visiting the architecture was stunning, the Nazi architecture, because they really understood how to evoke a feeling in us. And so like I said, so kind of frustrates me that there's this propaganda, and all the bad guys understand the power of propaganda, and I think it's quite obvious, like we don't even have a word for like positive propaganda, and what is it, this kind of more like positive active intentional use of culture and art in a positive way. And this brings me to a little critique. I need to check my notes. That I've been very, very happy listening, because we've been here since the opening ceremony. It's been wonderful to get kind of my finger on the pulse, so where we are with the Eurooppa-foorumi and the conversations here in Finland. The culture and creativity and arts have been wonderfully present throughout many conversations and panels. But at the same time, it has been a bit frustrating to see that not many representatives of culture or the culture sector has been present in these conversations. So it's almost like culture and creativity are not is something elusive. We all like it. It's like fluffy and nice, and we all love it, and we don't want to live in a world where that doesn't exist. Yet at the same time, it really somehow always is forgotten from the papers or from the seats. But also, if I may interrupt you, I just remembered this wonderful example about Finnish painters, how they play the role in creating the Finnish identity. Oh yes. So so this, for example, like I've during our trips, it's been wonderful to share. Talk about our histories, and I actually traveled with my grandfather's wartime journals. He was 4.5 years in the continuation war, and he was a violin player and also a pioneer. And so my grandfather's violin playing grandfather's
experience of what my grandmother was, Lotta, but it was very present. And then as it was lovely to see, for example, all the photos that I shared with your relatives and friends in Ukraine, and how powerful it was that was documented and in this book. But what I've understood is that in the 19th century, before Finland existed as a country, we Finnish people, we know the saying, we don't want to be Swedes. We are not Swedes, we don't want to become Russian, thus let's be Finns. And it was the business elite and the economic and financial elite who funded personally artists, their studies, international studies, their travels, and then as they hanged out with the best of the best and learned all the tactics and tools, and then came back and to paint the beauty and the uniqueness of Finland and compose the uniqueness of Finland, and almost holding a mirror towards the ordinary men and like, hey, this is beautiful, this is wonderful, this is us, and what we are is beautiful. And for example, cross-country skiing wasn't, as far as I understand, wasn't a thing, like a Finnish thing, until Akseli Gallen-Kallela oil painted it and put golden frame around it, and suddenly, like we Finns do this. That's actually pretty cool. And or the Finnish pines. And I would really hope this kind of really tangible understanding and willingness to be present again in the national level and also international or European regional level. And but so this is a positive problem. Absolutely. And also the culture is kind of elusively present everywhere here, also in these conversations. Because what I've understood is that, creative economy, cultural diplomacy, soft power, wider security, these are terms that I see nowadays quite present in all kinds of governmental papers, on different reports, in conversations. So there is definitely this understanding and a will to include culture in the intersection of security and building this common coexistence and feeling of belonging. There is a will, but the way is still a bit lost. And here I wanna go back to Havel, whether all is lost or not. Depends entirely on whether or not I am lost. And so that brings us here, that we are not lost. We are here, and we are very much found in this document and in this stage and in these conversations and in my home concerts and in my big concerts and that how can we now actually start building, or we are already creating the hopeful future right now. That's nothing elusive out there. A year ago in May, Olga asked me, you want to take a train to Kyiv with me? And I said yes. And that's when we started creating the future ourselves. And it's very tangible, to your point, and it's almost like ridiculously tangible, like booking an Interrail ticket to Kyiv with somebody that I really didn't know back then. and this, I would like to kind of end our kind of little conversation here. And if anybody has any questions, that with an invitation that we have these postcards here. There are also more on the just outside the door, and we have our emails here, and obviously social media, and also people watching the stream. Like, let's figure this out together, and it's happening right now, and let's have this conversation. Let's keep on having these conversations and home concerts and panel conversations and listening to music and going to concerts and etc. And that's how we create the way to the hopeful future. And I think also in the world of European regulations that we've been listening a lot about these 3 days, artists are free because we are self-regulating. Like, it was up to us to decide that we want to do the film and we want to go. So that's actually a privilege to be building things freely. And yes, I totally agree with Anni. We need more people to build this together because the future is
is being decided right now, the future of European values, freedom and sovereignty. So if you have any questions, let's open the floor to discussion. Yeah, and the final thing I want to say is that and also to the stream, that please use us and use the project and use these words to do something with, whatever inspires you, but please use us and our work. Thank you. So any questions from the audience or notes? Silence. Well, Olga, we have some minutes still left. Please, no. Well, it's a bit difficult to see. So if anybody has a question, just raise your voice and we'll figure it out. But Olga, how does it feel now? Because we've been talking about just the tangibles of this impact campaign. So documentary making in this impact campaign way instead of the traditional negotiating for years with some big production company and then seeing the idea of the document kind of vanish while you wait for the chunk of money to come, and then actually somebody else owns the story then, and instead now doing this the modern way of filmmaking as an impact campaign and sharing the process as it happens. So how does it feel? Because this is actually I really have experience from all kind of possible stages of production and also TV production in a way. As I was last generation born in Soviet Union, I actually remember Soviet Union. I'm also the last generation when I went to a photography school preparing to be a war reporter. I still learned how to develop films, and actually now we're back to films and shooting it for your home concerts and stuff. But at some point things started to change faster that we can even keep up with them. So before producing a film like this, would be a very straightforward experience. You go to a TV channel, it might be like a French-Finnish co-production, for instance, but then it also comes with the fact that you have to spend a very long time developing the story, because then you have to wait for the TV unblocking the money. And for instance, if you take a case of Ukrainian archives or The Age of My Uncle, some things simply couldn't wait. But also the traditional way in many ways prevents you to speak about the work as you progress on doing this. So by owning the project, we can actually promote the issue with the help of different partners. So we already have one partner in France, which is an organization for nonviolent movements. It's a young NGO which was also born in the wake of the war in Ukraine. But it's an NGO which draws on the very extensive experience of people who actually founded Otpor movement in Serbia, which brought down Slobodan Milosevic, and they are the icons of nonviolent resistance. So with the help of this organization, we started to publish first work about our trip and explain again how art can be the form of nonviolent resistance, and we are obviously open to as many collaborations as possible as more partners come on board. It can be also corporate partners that share our values. It can be social media influencers. It can be still traditional media, because traditional media still do have the outreach. But I really felt, and that was one of the reasons why I decided to stop my journalism career, that beyond the mistrust, the growing mistrust in media, people less and less identify with the stories where we're trying to be neutral, where we're trying to present the facts, and even working with the media, the stories are more and more personality driven. But how long can you drive each and every article with your own personality? No. But then if we make a film which is based on our personal journey, then we can convert it to many products and work with a very different audiences in different countries. And I think it's also interesting it would be very interesting to bring this product to the countries in Europe which we didn't pass, but also
it's always striking how different is the approach to this conflict and to the subject that we discuss, the closer we get to Ukraine, and obviously Nordics and the Baltics, where traditionally people know how to live with Russia as a neighbor. But when I go to Spain and Portugal, people often don't understand why we care about so much. So the idea of the impact campaign is also to show to our other European collaborators and faraway neighbors, what does it feel to be in Finland? What does it feel to be Latvian? What does it feel to be Ukrainian actually fighting for the right to be part of Europe? And I think what this trip also proves that, yes, the only border that we had to cross and wait was the border between Poland and Ukraine, effectively European Union, Ukraine border. But what we show with our trip is that it's an inter-route trip through Europe, and Ukraine is for us a part of Europe and European culture. So this is what we also hope to explain to our other European core members that are not part of this road trip. Yeah, and it was actually interesting because so I live in London nowadays, and it was just like this week on social media, just I think it was BBC little video snippet, and there was some defense ministry or guy explaining that now it would be good for the British people also to, for example, understand, like, in case anything happens ever, that you should have a few days of food and bottled water and the basic stuff if there's no electricity or there's some problems with the water pipes or there's some kind of an attack. And reading the comment section, the British like, what is this nonsense, and keep your war, and like no need, like if it was like blatantly different. And I've learned the term island problems, that the UK people are on their island and they have their island problems, and it's very interesting to see and also have the conversation there compared to there's certain people there who really much understand, but then others feel very much not relating to the Ukraine cause, or that this is European cause, because at all, because obviously the fact that you can just take the train from Poland to a war zone, the war is closer than nobody else of us really but also understands. In the case of hybrid war, and I hate to finish on this unhopeful note, but in the case of hybrid war, Ireland is no longer an island because but interconnected. That's the kind of the feeling of British people, that like, why are you telling us to buy cans of food that we can like, this is nonsense, and so on. But also, like, there's been conversation about what it means to be European and how different each culture and country is. I have to say that, for example, I have relatives living in a different European Union country, married to, again, another European Union country member. We have friends, maybe this is the Erasmus exchange program kids or something, but I think the pan-European identity is very much there already, and there's been conversation about the far right and this kind of movement, and I'm not in denial. I'm just envisioning the hopeful future, and that which I already see in this very moment. And for example, it's been so wonderful in these home concerts that it doesn't matter whether it's in Paris or in London or in Helsinki or where I'm from, Tampere, or in Kyiv or in any of the places on our way, or in Brussels, that actually we share a very we have a shared identity, we have a shared sense of humor, we have a shared set of values, attitudes. Of course we bake our bread differently, etc. But it's very much there, and I kind of like, well, my point is, and I've decided to kind of be a bit delusional, because that's like Hannah Arendt says in her philosophy about Amor Mundi, that it is only the artist that can still find a way beyond our reality and imagine a pathway towards something else.
And I think we are, through this documentary, really trying to recognize the seeds in the now, and tend to those like you tend to a garden. And of course, if you tend to a garden, the garden will grow. And I think what comes to the right-wing people, there's a lot of feeling of not belonging, feeling of hopelessness. And again, as a musician, I feel like my work really much is to keep the door open for everybody, because no matter the political stance, because we all recognize what it feels to feel hopeless and not belong. I think everybody knows that, and it's a terrible place to be. So I believe that through this, we can also kind of invite some of these people back that are now falling towards those kind of tendencies. Hey, thank you so much. Thank you, Olga, for being here with me. Thank you. Thank you, Eurooppa-forum, for having us. Thank you. Thank you so much for this conversation. Next, we will go on a small break, and the program on the stage will continue at 1:30 p.m. If you would like to grab a snack or coffee before that, the Europe Cafe on the second floor is still open. See you soon.
Tervetuloa takaisin seuraamaan tämän vuoden viimeistä keskustelua täällä Sopukassa. Muistutan jälleen, että ohjelma striimataan ja käännetään englanniksi Interfy-sovelluksen kautta ja keskusteluun voi osallistua skannaamalla näytöllä näkyvän QR-koodin. Päivän viimeisessä keskustelussa tarkastellaan, kuinka tutkimuksesta syntyy uusia innovaatioita, liiketoimintaa ja kasvua Euroopalle. Annan nyt puheenvuoron keskustelun moderaattorille Jarkko Koivuselle. Ole hyvä. Kiitos. Olen tosiaan Inflamesin lippulaivan tutkimuspäällikkö ja tämän keskustelun moderaattori. Ja niille, jotka ei vielä tiedä, että mikä on Inflames, niin se on Turun yliopiston ja Åbo Akademiin yhteinen immunologiseen tutkimukseen keskittyvä lippulaiva. Ja tavoitteena on tuottaa uusia innovaatioita, uusia lääkkeitä, uusia diagnostisia menetelmiä. Ja tehdään on paljon yhteistyötä yritysten kanssa. Ja jos ajatellaan tätä meidän paneeliotsikkoa, että suomalainen lääkeinnovaatio voisi tuottaa miljardeja, niin sehän jo toteutuu. Eli meillä on Orionin ja Bayerin yhdessä kehittämä Nubeqa eturauhaslääke, joka tuottaa viime vuoden luvut taitaa olla siellä 2,5 miljardia ja vuodessa se myynti ja jatkossa lähennellään 3 miljardia ja tiedän vaikka menisi yli. Meillä on Bayerin Suomessa kehitetty ja tuotettu hormoninkierukka, joka on 1,5 miljardia. Eli meillä on tämmöisiä hienoja innovaatioita jo olemassa. Tietenkään koko myyntitulo ei jää Suomeen, mutta myynnit on isoja ja ne on menestystuotteita. Ja osoittaa sen, että Suomesta on semmoisten menestystuotteiden tekijäksi. Ja mä jo tuossa preppasin hieman tätä paneelia, että meillä suomalaisilla on taipumusta nähdä ongelmia ja leukarintaa aika monessa asiassa, niin nyt ollaan positiivisella mielellä, eli nähdään vaan ratkaisuja ja mahdollisuuksia, miten mennään vielä paremmin, eikä keskitytä niihin ongelmiin. Esitellään panelistit, eli meillä on europarlamentaarikko Sirpa Pietikäinen, joka katselee meidän suomalaisten toimintaa vähän tuolta Euroopasta käsin Brysselistä ja eurooppalaisen päätöksenteon näkökulmasta. Tervetuloa Sirpa. Kiitos. Meillä on Timo Veromaa, Inflamesin työelämäprofessori, vuosikymmenten kokemus lääkekehityksestä ja nykyisin myös mentoroi tosi paljon meidän nuorempia tutkijoita ja toivottavasti tulevia yritysosaajia. Tervetuloa Timo. Kiitoksia. Pia Rannanheimo, Fimean johtava asiantuntija myös Palkossa mukana. Kuuluu lääketiedon hyödyntäminen ja myöskin se vähän toimii, että miten se hoitojen vaikuttavuus, kuka maksaa viulut lopulta. Tervetuloa Pia. Kiitos paljon. Ja sitten Pekka Simula, moniosaaja tuolta yrityksistä, Investorin osakas ja tuomassa tänne näin sijoittajan näkökulmaa. Tervetuloa. Kiitoksia. Ja positiivisessa mielessä aloitetaan ensimmäisenä sillä, että mistä ne Suomen vahvuudet tulee, mitkä on ne suomalaisen lääkekehityksen ja lääkeinnovaatioiden luomisessa ne vahvuudet. Ja otetaan Sirpalta ensin, että miten Brysselissä, mille näyttää sieltä katsoen ja mitä ehkä kollegat siellä näkee, että mitkä on Suomen vahvuudet lääkekehityksessä, lääketeknologiassa. Ne on aivan selvästi vahvuuksia ja tämä näkyy myös erittäin vahvasti tässä keskustelussa, kun mä oon mukana valmistelemassa tätä bioteknologia-asetusta, joka on 2 osassa. Se ensimmäinen osa koskee lääkkeitä, bioteknologiaa ja toinen osa sitten laajempaa, joka ei vielä komissiosta tullut, niin tätä muuta biotalouspuolta. Ja kyllä siinä yhteydessä tulee esille se, että Euroopan pitää panostaa tosi isosti ja rajusti terveysosaamiseen, koska meillä on se osaaminen täällä ja Suomessa on niin kuin todella huippuosaamista. Ja sitten ne haasteet, kun puhutaan haasteista eikä ongelmista, niin on se, että miten niitä onnistutaan sitten oikeasti skaalaamaan. Miten me saadaan riittäviä investointeja sinne, miten me saadaan yhteistä eurooppalaista markkinaa, eli saadaan myös markkinalle tulo niille innovaatioille nopeasti, koska tämä on liian pitkä kaula. Ja siihen on tullut todella iso herääminen
nyt viimeisen parin vuoden aikana sekä parlamentissa, toivottavasti jäsenmaissakin ja sitten myös komissiossa. Me ollaan nimittäin hirvittävän riippuvaisia Kiinasta ja Intiasta. Lääke ei ainoastaan perus- ja kriittisten raaka-aineiden valmistuksessa, mutta kasvavassa määrin valitettavasti innovaatiossa. Ja nyt Yhdysvaltojen uusi lainsäädäntö ynnä muu, niin meillä on niin todellinen uhka, että se mikä pitäisi meidän olla se vahvin kilpailukyky, niin se jääkin jalkoihin, kun me kaikki täällä puuhastellaan vähän Euroopassa hajallaan. Ja sitten jos katsoo kansan näkökulmasta, ihmisnäkökulmasta, niin sitten me ollaan täysin riippuvaisia siitä, mitä muualla tehdään, kehitetään, on se tästä laajasta spektristä mitä tahansa. Ja siinä voi ajatella, että sitten jos tulee joku kriisi, niin ollaanko me siellä ykkösinä toimituslistassa vai ihan joku muu alue. Ja tätä ei kukaan halua nähdä eurooppalaisen terveydenhuollon osalta. Eli potentiaali on tosi iso. Nyt pitää löytää vaan niinku sitä boostia sinne, että päästään liikkeelle. Entä Timo, mitä mieltä olet? Kiitos Sirpa. Mitä on? Suomen niin kuin eittämättä keskeisin vahvuus koko lääkekehityssektorilla on nämä meidän terveysrekisterit ja genomidata, terveysrekisterien käyttö ja koko Suomen tämä digitaalinen infrastruktuuri. Ja meillä on vielä toistaiseksi hyvin vakaa yhteiskunta. Ihmiset haluaa osallistua kliinisiin tutkimuksiin, pysyy niissä mukana. Mutta tämä terveysrekisterit ja se datamäärä, mitä meillä on, niin se on selvästi vielä alihyödynnetty resurssi, että me ollaan siinä ihan maailman johtavia kaikissa biopankeissa. Meillä on lainsäädäntö siinä olemassa, meillä on infrastruktuuri, joka tukee tämän tyyppistä tutkimusta ja sieltä pitäisi kummuta näiden uusien innovaatioiden ja sitä mä kovasti toivoisin, että me osattaisiin paremmin hyödyntää. Hyödynnetäänkö sitä yhtään? Kyllä sitä vähän hyödynnetään, mutta hyvin vähän. Luulisin, että meillä olisi niin kuin kasapäin tämmöisiä yrityksiä, jotka hyödyntäisivät sitä alkuvaiheen tutkimuksessa. Ja nyt kun sitä dataa voidaan myös niin kuin hyödyntää tekoälyn avulla ihan eri tavalla kuin aikaisemmin. Ne kaikki rekisterit on nykyään avoimia, ne ei oikeastaan maksa mitään, varsinkaan yrityksille. Harmittavasta kyllä niiden käyttö maksaa niin kuin yksittäisille tutkijoille, mikä on älytöntä, mutta kyllä sitä jossain määrin hyödynnetään, mutta se on alihyödynnetty resurssi. Piialta mä kysyisin, kun Suomesta puhutaan suomalaiseen tapaan niin vähän negatiiviseen sävyyn, että me ollaan sääntösuomi. Ja lääkekehitys tai terveysteknologia kaiken kaikkiaan niin on todella tärkeästi säädeltyä, niin voisiko se ollakin, ja onko se vahvuus? Eli meillä on sääntöjä, hyvin voimakas sääntelykulttuuri, meillä on ehkä yhtä byrokraattisia kuin Brysselissä tai Saksassa ollaan, mutta onko tämä myytti vai voisiko se olla itse asiassa vahvuus meidän yrityksille ja yhteiskunnalle, että meillä on hyvät säännöt ja niitä noudatetaan järkevästi, ei yli, mutta onko tämä mahdollisesti yksi vahvuus vai onko se joku muu? No kiitos. Mä ajattelen, että tässä lääkealan kontekstissa niin paljon sääntelyä tulee niin kuin EU-tasolta, että me ollaan niin kuin velvoitettuja niin kuin soveltamaan ja noudattamaan sitä samaa sääntelyä mitä muuallakin. Ja niin kuin mun mielestä tämä on osa sitä luottamusta, minkä päälle voidaan rakentaa. Ja olisin tuohon edelliseen kysymykseen vastannut, että munkin mielestä niin kuin data on yksi meidän vahvuus. Ja nythän me esimerkiksi nähdään tuossa eurooppalaisessa terveystietoalueessa EHDS:n kehityksessä, että se toisiokäytön puoli ottaa hyvin vahvasti mallia tästä meidän suomalaisesta toisiokäytön mallista, jossa toki on ollut valuvikoja ja joita korjataan, mutta kuitenkin niin kuin ajattelen, että kyllä me voidaan asettaa niin kuin se tavallaan standardi ja malli täältä, mutta että hyvin monessa asiassa tavallaan sovelletaan niitä yhteisiä sääntöjä. Mutta nimenomaan me sovelletaan niitä ehkä vähän tarkemmin kuin jossain muissa maissa. Jos mennään Välimerelle, niin no enemmän säännöt on suuntaa antavia. No, mä oon vähän varovainen ehkä ottamaan kantaa. Mä teen itse töitä siis siellä myyntiluvan jälkeisessä ajassa. Eli ollaan niin kuin siinä hintakorvattavuus, käyttöönottopalveluvalikoimapäätöksissä, jotka hyvin pitkälti on sitten kansallista päätösvaltaa.
mutta että sitten taas tämä niin kuin regulaatiopuoli, niin sehän me toimitaan niin kuin yhteisissä Euroopan niin kuin lääkeviraston verkostoissa, joilla on niin kuin samat guidelineit ja standardit ja lainsäädäntö. Pekka, mitä sijoittaja on mieltä? Mä voin jatkaa tuosta vielä, mitä Pia sanoi. Ensinnäkin Pia suomalaisena ei tietysti kehtaa kehua omaa organisaatiota, mutta Fimeahan on erittäin arvostettu kaikkialla Euroopassa. Ja sitten kun mä näen sen varhaisen vaiheen innovaatio, jos lähdetään tekemään prekliinisiä ja kliinisiä tutkimuksia, kun puhutaan lääkekehityksestä, niin se on ehkä maallikko ei oivalla sitä, että ei regulaatio siellä tarkoita sitä, että luetaan jotain sääntökirjaa ja sanotaan, että nyt toimitatte A, B ja C, vaan se on hyvin tieteellistä työtä. Ja Fimealla on siis äärettömän kovatasoinen tieteellinen osaaminen, että voidaan mennä neuvomaan siinä vaiheessa, kun tehdään sellaista, mitä ei ole koskaan ennen tehty, ja mietitään, että miten regulaatio täytyy siinä vaiheessa noudattaa, minkälaisia kokeita ja tutkimuksia täytyy tehdä, jotta saa turvallisesti antaa lääkkeen ensimmäistä tai lääkeaihion ensimmäistä kertaa ihmisille. Niin se on meillä suuri vahvuus. Joo, sano. Ajattelin kiittää, kiitos, vien terveiset perille ja sitten esimerkkinä esimerkiksi tästä on, että Euroopan lääkeviraston ihmislääkekomitea tällä hetkellä varapuheenjohtaa turkulainen. Jos voi Pia jatkaa siitä, että otetaanko, Pekka sanoi, että pitää tietää siinä vaiheessa, että miten tuo säätelys otetaan sitten se huomioon. Niin ottaako yritykset, startupit, R2B-hankkeet, niin Fimea yhteyttä vai jääkö se vähän myöhäisempään vaiheeseen se HTA? No meillä on tämmöistä neuvonta- ja neuvolatoimintaa ja varmaan tässä vierellä tiedetään paremmin, että kuinka paljon sitä hyödynnetään. Että meillä on niin kuin spesifit asiantuntijat, jotka sitä tarjoaa ja meidän verkkosivuilta saa siis informaation, että kuinka sinne hakeudutaan. On siis kansallisen tason neuvontaa ja sitten tietysti Euroopan lääkevirasto tarjoaa neuvontaa, että se on varmaan tapauskohtaisesti arvioidaan. Ja sitten vielä, kun on se myyntilupa saatu, niin tavallaan sitä seuraavaa vaihetta varten, niin kuin se niin sanottu HTA-neuvonta, niin siihen on myös niin kuin nyt eurooppalaisia uusia työkaluja ja tarjontaa, että sitä myös kannattaa jo aika aikaisessa vaiheessa miettiä, että kun se askel on kuitenkin vielä sinne miljardiin ylitettävä, että meidän jäsenmaat ottaa niin kuin lääkkeet käyttöön ja korvausjärjestelmiä. Ja näin. Simo. Niin kyllä mä vielä lisäisin yhden vahvuuden tähän. Kyllä näissä suomalaisissa hyvin pienissäkin yrityksissä on jo aika vahva regulatorinen osaaminen sekä lääkealan yrityksissä että erityisesti diagnostiikkayrityksissä, niin kyllä siellä ymmärretään, miten tämä toimii ja siellä on ammattilaisia. Ja interaktio myös Fimean kanssa toimii oikein hyvin, mutta tämähän johtaa oikeastaan siihen meidän ydinongelmaan tässä Health Technology Assessmentissa, että meillä ei ole yksi yhtenäinen markkina, vaan nämä on kansallisia nämä hintapäätökset ja markkinoille tulot. Ja niinpä Yhdysvaltoihin on paljon helpompi mennä ja se on edelleenkin se ykkösmarkkina, missä uudet lääkkeet ensimmäisenä lanseerataan, koska sen myyntiluvan jälkeinen toiminta on Euroopassa niin paljon vaikeampaa. Mutta että se taas niin kuin kumpuaa tuolta EU-tasolta, että siihen pitäisi vaikuttaa. Ja ennen kaikkea nyt vielä, kun Trump on ilmoittanut tämän Most Favored Nation-käytäntönsä, niin moni kansainvälinen lääkeyhtiö joutuu vakavasti miettimään, että uskaltaako he edes harkita missään muualla lääkkeen tuomista markkinoille, kun he tarvii investointinsa takaisin ja se saadaan sillä, että myydään Yhdysvalloissa lääke kovalla hinnalla. Ja jos he ensin tuo sen markkinoille jossain muualla alemmalla hinnalla, niin tällä hetkellä pelko on, että Yhdysvalloissa voidaan ilmoittaa, että selvä, me otetaan se käyttöön samalla hinnalla täällä. Mutta puheenjohtaja, piti meidän puhua niin kuin siitä, miten Suomesta saataisiin. Mä annan vielä Sirpalle puheenvuoro. Joo, mä tarttuisin tähän, että tulee EUsta. Tämä on aivan totta. Ja tätä on keskusteltu nyt 20 vuoden aikana ainakin 4-5 kertaa, kun on kyse potilaiden oikeuksista ja terveysteknologiasta ja terveysdata-alueesta ja vaikka mistä. Että jos me oikeasti halutaan tätä eteenpäin, niin meillä pitäisi olla mekanismi, että silloin se vaikuttavimmat pääsevät markkinoille nopeammin. Ja siellä on esitetty semmoista mallia, että miksei meillä olisikin yhteinen eurooppalainen lääkehankinta.
Ja se voi aloittaa vaikka harvinaisista ja tämmöisistä markkinoille tulevista lääkkeistä ja sitten tämä niin standardikama voisi tulla harkinnan jälkeen myöhemmin. Mikä tämän pointti on? Se on se, että nyt kun jokainen jäsenmaa tosiaan tekee nämä harkinnat, koska tulee korvattavuuteen, joka maassa on vähän sama kuin niin meillä myös Suomessa, että ei se ole se lääketieteellinen harkinta, vaan se on vähän budjettiharkinta, että missä vaiheessa siirrytään. Niin siitä seuraa se, että lääkeyhtiöt hinnoittelee hyvin kalliiksi, kun ei ole hankintavarmuutta, niin ensimmäiset lääke-erät, jolloin sitten taas käyttäjät usein miettii siellä keskussairaalasta, maksetaanko tästä nyt näin hirveitä summia. Ehkä ei. Eli on tuote, mutta ei synny markkinaa. Ja silloin tämmöisessä yhteisrahastossa jäsenmaat maksaisi sinne X pottia jyvitettynä. Ja sitten neuvotteluvoima olisi tietysti lääkeyhtiöihin nähden isompi. No tästä lääkeyhtiöt ei tykkää, mutta tämä on vähän tämmöinen markkinoille tulo olisi taatumpaa, mutta kun silloin olisi varmuutta, on korvattavissa ja se tulee joka jäsenmaassa käyttöön lääkärin määräyksellä, kun sillä kerran on eurooppalainen hyväksyntä. Niin siinä olisi se markkinavarmuus, jolloin niin kuin sitä tulevaa markkinaa voitaisiin ehkä vähän etukäteishinnoitella edullisemmaksi. Mutta tämä ei mene jäsenmailla läpi. Tämä ei mene jäsenmailla läpi, että nyt sitten jokaisen valtiovarainministerin ja pääministerin kimppuun tällä asialla, että näin se pitäisi toimia, että me saataisiin se yhteinen markkina toimimaan. Tämä vaikuttaa investoihin. Nyt otetaan vähän takaisinpäin, eli mennään innovaatioihin. Eli pyritään menemään, nyt ollaan myymässä niitä asioita, mutta meidän pitäisi saada ensin ne tehtyä, ne ensimmäiset lääkkeet, mihin sitten haetaan se myyntilupa. Että otetaan vähän nyt lasketaan ja mennään korkealentoisemmalle. Niin sano Timo, mentoroit paljon tällä hetkellä, olet yrityshallituksissa mukana ja muuta, niin mitä ne startup-yrittäjät tai yliopistotutkijat tällä hetkellä tarvii, että päästään eteenpäin? Rahoitus on ihan varma, senkin saat sanoa, mutta sano jotain muutakin kuin, että lisää rahaa. No oikeastaan niin kuin tietoa, koska intoa on ihan toisella tavalla kuin sanotaan vielä parikymmentä vuotta sitten. Tämän hetken niin kuin tutkijoissa on aidosti ihmisiä, jotka hakee vaikuttavuutta omalle tutkimukselle ja me on tehty parhaamme ainakin täällä nyt tässä InFlames-lippulaivan puitteissa niin, että siellä jokainen tutkija ymmärtää, että jos he tekee merkittäviä havaintoja, jotka oikeasti vois johtaa jonkun uuden hoidon tai terapian kehittymiseen, niin he ymmärtää sitä prosessia ja pieni osa myöskin niin kuin näkee, että he voisivat oikeasti niin kuin lähteä tätä itse kehittämään tai ainakin edesauttaa sen heidän innovaationsa tai keksintönsä muuttumisessa innovaatioksi ja he tuntee tätä prosessia. Meillä on niin kuin hyvät tukijärjestelmät siihen, että se on mun mielestä hyvin positiivista, että ei ole semmoinen niin kuin vastarinta tällaista sanoisinko kaupallisuutta vastaan, koska nuori polvi näkee aika selvästi, että tarvitaan uusia lääkkeitä ja tarvitaan uusia hoitoja ja jos heidän oma tutkimuksensa tämmöiseen johtaa, niin se on niin kuin positiivista. Hyvä. Nyt mennään Pekkaan ja Joo, kyllä sijoituksiin. Eli pohjustetaan. Puhuttiin jo, että pitää ottaa tähän, Fimea voi ottaa yhteyttä ja kannattaa ottaa, mutta miten jutellaan paljon ja Timokin juttelee paljon näiden meidän nuorempia startup, jotka toivoo, että heille tulee miljardi yksisarvinen. Missä vaiheessa voi ottaa sijoittajayhteyttä? Kun musta tuntuu, että sijoittajat on vähän niin kuin semmoinen, että mennään vasta sit, kun ollaan valmiita, tai sitten tullaan pizzaamaan keskeneräisenä. Et ei osata niin kuin minkäännäköistä mentorointia tai vinkkejä, että mitä puuttuu ensimmäinen, semmoinen sanotaan, että 2 vuoden projekti, niin olisiko se mahdollista, että voisi kysyä vai onko se kerrasta poikki, että jos tulee liian keskeeräisenä, niin se on sitten investorin sijoitukset siinä vai voiko ottaa aiemmin yhteyttä? Riippuu tietysti sijoittajasta. Et jos on joku, joka sijoittaa kaivosalaa, niin ei sille varmaan kannata mennä molekyyliin antamaan, mutta mehän rakastetaan tiedettä ja mun viisaat kollegat, jotka ovat väitelleet neurobiologiasta ja rintasyöpäbiologiasta ja niin poispäin, niin myös ymmärtävät syvällisesti ja rakastavat
sitä, että pääsevät tutustumaan syvälliseen tieteeseen, että ei meille voi tulla liian aikaisin. Eli rohkeasti vaan yhtä. Rohkeasti vaan. Toki me sitten todennäköisesti annetaan neuvoja, jos meille tulee, ja sitten me toivotaan, että niitä neuvoja kuunnellaan, ja sitten kun tulee vuoden päästä uudestaan, niin sitten me toivotaan, että on joko perustelee, miksi neuvot oli huonoja, tai sitten on ottanut neuvosta vaarin, että sillä lailla voi pilata omia mahdollisuuksiaan, mutta ei liian aikaisin, ei voi tulla. Sirpa, julkisesta sektorista. Eli jos meillä on lupaava lääkeaihio ja sitten siellä Pekka on vielä vähän niin kuin, että ei ehkä ihan voida vielä sijoittaa, mutta sitten taas jos toisaalta niin mahdollisuus hyvinvointi olisi valtava. Niin minkä verran sun mielestä julkisen sektori, on se sitten EU tai Suomen oma valtio, niin miten pitäisi ratkaista tämä asia tai pitäisikö tulla mukaan vai unohdetaanko se sitten siihen? Joo, no tässä on tietysti monta tietä. Yksi on tietysti, tässä jo kerrottiin, että miten hyvin meillä on tämä data käytössä, eli meillä on niin kuin hyvä potentiaali. Miten me saadaan hyvinvointialueet, yliopistolliset keskussairaalat ynnä muut tällaiset mukaan. Ja tässä niin kuin tämä julkisen sektorin rahoitus, sitten myös oikeasti sieltä terveysbudjeteista ja hyvinvointialueiden budjeteista tulisi sitä rahaa tähän ensimmäiseen käyttövaihekokeiluun. Eli me käytettäisiin tässäkin suhteessa sitä dataa paremmin. Ja ihan pakko lisätä yksi plussa vielä, kun niitä toivoit. Että paitsi, että meillä on tämä hyvä data, meillä on itse asiassa ihan hyvä, todella hyvä tämä hallinnollinen järjestelmä, niin meillä on hyvin monialaista, laaja-alaista osaamista hyvin eri puolilla Suomea, jolloin me ei olla ikään kuin yhden kortin varassa, että nyt me on keksitty tämä. Ja siellä on niin kuin hyvin eteenpäin katsovaa, että siellä on semmoisia innovaatioita, josta esimerkiksi tämä tulehdusosaaminen on erinomainen esimerkki, jossa mietitään niin kuin niitä uusia teitä, eikä vaan, että miten tulee tämä yksi lääke nyt esimerkiksi markkinoille tähän. Niin tämä on ihan ehdoton vahvuus. Sitten mitä voidaan tehdä EU-tasolla, ja tästä on kauhea vääntö, saa nähdä mihin se tulee. Meillä on uudistumisessa, tai syksyllä tulee ulos, uudistetaan julkisten hankintojen direktiiviä. Ja sen pitäisi pohjautua tähän preparedness union, eli ollaan valmiita kriiseihin ja muuhun, ja sitten strategiseen autonomiaan. Ja se tarkoittaa sitä, että erityisesti lääkealalla, ja ei vaan olemassa olevassa lääkkeissä, vaan täällä jatkotuotekehityksessä, niin suositaan eurooppalaista ensisijaisesti. Ja jälleen kerran olen pahoillani toistan itseäni. Tämä on ihan hirvittävän hyvä idea, sille on poliittinen Eurooppa-tason tuki. Kuulostaa hyvälle. Mitäs luulette valtiovarainministereiden sanovan, kun ne on pikkasen kalliimpia ne eurooppalaiset jo olemassa olevat lääkkeet ja varsinkin nämä uudet, niin kuin sanotaan, että nyt pitäisi pistää vähän enemmän rahaa syrjää tähän. Mutta tämä on vähän tämmöinen nokka tarttuu, pyrstö tarttuu, johon mä taas toivoisin teitä kaikkia, että tämä asia ei muutu ennen kuin siitä tulee paljon viestiä, siis ihan yksittäisiltä kansalaisilta, poliittisille päättäjille ja nimenomaan siellä kotimaassa. Että hei, tämä on tärkeää turvallisuuden kannalta, ihmisten terveyden kannalta, mutta myös sen kasvustrategian kannalta, koska voi olla miten hieno tahansa innovaatio, mutta jos ei se lähde lentoon siellä kotimaassa ja EU-alueella, niin sitten se lähtee jossain muualla lentoon ja hyvin äkkiä se siirtyy sitten investointinakin muuanne. Tässä niin kuin, meilläkin on Suomessa tämmöinen terveysalan kasvustrategia ja tässä niin kuin täytyy muistaa, että kun rakennetaan tämmöisiä innovaatioekosysteemejä, jotka sitten auttaisi uusien hoitojen kehittämistä ja uusien yritysten syntymistä, niin siinä vaaditaan ehdottomasti merkittävää julkista panostusta näiden infrastruktuurien ja biopankkien toimintaedellytysten varmistamisessa ja tämän koko tämmöisen tutkimusinfrastruktuurin ylläpitämisessä. Että esimerkiksi ei Yhdysvallatkaan toimi pelkästään niin, että siellä yritykset tekee tätä, että esimerkiksi Kalifornian osavaltio panostaa huikeasti monenlaiseen infrastruktuuriin, liittovaltiorahoitusta, on monenlaisia verojärjestelyjä ja tämmöisiä, että amerikkalaisetkin luulee, että heillä niin kuin yritykset vaan niin kuin maksaa tätä itse. Ei, yli puolet kaikista investoinneista niin kuin myös bio- ja lääkealaan tulee
julkisista varoista. Ja tämä joskus hukkuu täällä meillä Suomessakin keskustelussa, että kyllä tähän vaaditaan julkisia panostuksia, että yritykset pystyy kehittymään ja että niillä on toimintaedellytykset ja sitä voidaan valtiovallan tasolta sit ohjata haluttuun suuntaan, että mitä painotetaan ja onko meillä semmoinen innovaatioekosysteemi, että se kannustaa ryhtymään yrittäjiksi. Ja onko me esimerkiksi semmoinen niin kuin optioverotusjärjestelmä, että se kannustaa yrittäjiä ryhtymään yrittäjiksi ja kannustamaan näitä työntekijöitä pysymään siinä firmassa. Vastaus on, että tällä hetkellä ei ole, mutta se taas ei ole tämän paneelin aihe. Ehkä onkin. Niin, voi ollakin. Tanska oli meillä jo kutsussa esimerkkinä, niin näkyykö se Tanskan veto, se mainittiin eilen, oli lääketeollisuus ry:n paneelissa, jossa mainittiin Tanska myöskin. Ja sehän on yksi Ozempikki, insuliini tietysti, mutta Ozempikki on tämän hetken se juttu. Niin näkyykö se Brysselissä jollakin tavalla ja suuntaako se katsetta Pohjoismaihin vai millainen sen Ozempikin merkitys on niin kuin Brysselissä? No se ei ole niin iso. Se tietysti vaikuttaa poliitikkoihin niin, että jos me vertaan yleisesti, kuinka paljon eri jäsenmaiden ihmiset puhuu jostakin tämmöistä lääketeollisuudesta ja sen merkityksestä, niin kyllä tanskalaiset on siellä ihan intopiukassa eturivissä. Mutta tämä on juuri se, että me ollaan niinku ehkä laajemmalla rintamalla, toki muissakin jäsenmaissa, mutta tanskalaisilla on se Ozempikki ja se niiden innovaatiot on vähän niin kuin meidän metsäteollisuus. Tämä on se juttu, mutta sitten tulee myös niitä suuria menestyjiä ja sitten kun tulee joku toinen kilpailija ja niin edelleen, niin ehkä ei. Ja silloin sitä kautta, niin kyllä meillä on niinku semmoinen vakaa pohja mun mielestä suomalaisina siellä. Mutta mä ehkä myöhemmin palaan ja kysyn niin tästä startup- ja scale-up-puolesta, koska se on yksi, mikä pyörii paljon tämmöisenä haasteena. Mulla on itse asiassa Pekalle vähän niin kuin tästä. Joo, mutta jos mä jatkan tähän, niin se on varmaan just näin, että siellä puolella se Tanskan vahvuus näkyy paljon enemmän kansainvälisesti Amerikkaa myöten, että Tanska on tullut hyvin näkyvästi, tai erityisesti tämä Medikon väli, kuten sanotaan, Kööpenhamina, Malmö-aluetta, niin siitä on tullut hyvin vahva tämän alan hubi. Ja se oli jo sitä ennen Ozempikkia. Se oli jo ennen Ozempikkia, mutta nyt se on tietysti ihan toisella tasolla. Ja sinne muuttaa ihmisiä kaikkialta maailmasta ja siellä on valtavasti asiantuntemusta, mikä hyödyttää meitä kaikkia Pohjoismaissa, koska me pystytään taas sieltä löytämään asiantuntemusta. Helsinki ei ole liian kaukana. Turku on vielä lähempänä. Anteeksi, Turku on vielä lähempänä. Ja Turkuun taas piti vielä aikaisemmin tuoda esille, koska sitä ei ole vielä tässä mainittu, ja sekin tulee hyvin tähän Kööpenhamina-vertailuun tai Tanska-vertailuun, että meillähän on Suomen lääkekehityskeskus Turussa, joka on äärettömän tärkeä uusi asia, joka pystyy auttamaan, siellä on hirmu vahva asiantuntemus varhaisen vaiheen lääkekehitykseen ja siihen, että autetaan eteenpäin ja poimitaan hyviä aiheita yliopistoista. Ja sen rahoitus on 20 miljoonaa, mikä kuulostaa suurelta summalta, mutta kannattaa ehkä muistaa siinä, että juuri äsken Novon säätiö ilmoitti rahoittavansa Bioinnovation-instituuttia noin 600 miljoonalla eurolla seuraavaksi 10 vuodeksi. Et siellä on ihan erilainen jatkuvuus. Et kyllä meidän kannattaa yrittää päästä siihen tilanteeseen, että 15 vuoden päästä meilläkin on täällä Novo, joka pystyy omalla säätiöllä tukemaan koko ekosysteemiä edelleen isoksi. No, ehkä Timo, ota tähän, että miten me saataisiin sitten niin kuin markkinoitua tänne Medikon valleihin. Me jo puhuttiin tuossa, milläköhän reissulla me puhuttiin siitä, että pitää saada toi vähän brändättyä tämä Turun alue, joka on siis Suomen johtava diagnostiikka- ja lääkealan paikka, niin brändättyä paremmin, mutta mitä osaamista, johtajia, tiimejä, mitä me tarvitaan, että me saataisiin sijoituksia? Onko meillä tarpeeksi sun kaltaisia veromaita riittävästi mentoroimaan ihmisiä tai Pekka Simulaa antamassa vinkkejä, että miten ne sijoittajat kiinnostuu? Niin onko heitä riittävästi vai tarvitaanko me mahdollisesti lisää? No meillä on valitettavasti aika niukasti sellaisia ihmisiä, joilla on niin kuin kokemusta ja näyttöä, jotka on niin kuin käyneet nämä syklit läpi, että Turussa on niin kuin tietenkin hyvät ja omat vahvuutensa ja tämä on niin kuin lääkealan
tämmöinen keskus nyt Suomen tasolla, että meillähän on täällä teollisista työpaikoista on joka 5 on tällä niin kuin elämäntieteiden alan yrityksissä. Ja sen lisäksi meillä on hyvin vahva yliopistosektori, missä on myös tutkijoita ja opiskelijoita sen lisäksi, mutta niin kuin pelkästään työpaikoista on täällä. Mutta sellaisia, jotka sitten niin kuin ovat niin kuin tehneet tätä työtä, niin niitä on paljon vähemmän kuin esimerkiksi Ruotsissa, jossa kansainvälisiä lääkealan yrityksiä on merkittävästi enemmän. Meillä on nyt Helsingissä pörssilistattuja yrityksiä tällä sektorilla on muutama. Hyvin vähän. Ruotsissa pelkästään päälistalla on 70 elämäntieteiden alan yritystä ja sitten tässä First North vähän kevyemmin reguloidussa listalla on 100 yritystä. Et siellä on niin kuin tämä massa ja muu, mistä sitten otetaan sitä osaajaa sen innovaation niin kuin eteenpäin viemiseen niin, ettei sen tutkijan tarvitse lähteä sitä sit opettelemaan, että mitä tämä yrityksen kanssa duunaaminen on, koska silloin yleensä tapahtuu tämä klassinen, että menetetään hyvä tutkija ja saadaan huono toimitusjohtaja. Tarvitsisi olla se niin kuin heittää se semmoinen yrittäjä siihen mukaan, joka sitten tietää jo, miten tämä niin kuin tapahtuu. Ja siinä meillä niin kuin, on niin kuin orastavia merkkejä, että siihen on pyrkimystä ja toivetta ja tavoitetta, mutta vähän me ollaan jälkijunassa. Tanskan suhteen meillä oli 20 vuotta sitten niin kuin yrityskenttä oli aika samankaltainen tällä elämäntieteiden alalla, mutta nyt niin kuin pitkäjänteisestä panostuksesta johtuen Tanskassa jo silloin laitettiin pystyyn tämmöisiä monitieteisiä tutkimuskonsortioita ja valtio aktiivisesti rahoitti sitä monin tavoin samaan tyyppiin, kun meillä on nyt tullut näitä lippulaivahankkeita, jossa haetaan nimenomaan yritysyhteistyötä ja monitieteisyyttä ja tämmöistä koulutusfunktiota, että opiskelijatkin altistuu tälle, että miten tutkimuksesta voi tulla uusia tuotteita ja palvelumuotoja. Että me ollaan hyvällä tiellä ja oikealla tiellä mun mielestä siinä mielessä. Ja Tanskassa tämä alkoi aikaisemmin ja hedelmät näkyy hyvin konkreettisesti. Ja Ruotsissakin ala menestyy aika lailla. Tietenkin se koko sijoitusmiljö ja tämmöinen mentaliteetti on Ruotsin, sanoisinko laajoissa kansanpiireissä ihan toisenlaista kuin Suomessa, että se on, meillä on siinä vielä niin kuin oppimista ja petraamista. Tuosta pitkällä aasinsillalla siihen, että me saadaan tätä osaamista, niin me tarvitaan investointeja myöskin. Eli ne pelkät startupit ei riitä, me tarvitaan isoja yrityksiä. Orionilla loppu lihakset Nubekan kanssa ja piti tulla Bayer vielä isompi. Niin tässä on eilisestä lääketeollisuus ry-paneelista tuli sillain, että meillä on ongelma siinä, että me ei saada korvattavuuteen tarpeeksi. Tämä tulee Pia sulle. Niin, aika vähän. Eli jos verrataan Saksaa, niin siellä on tuplaten enemmän uusia lääkkeitä, jotka on EU:hun tulossa niin käytössä. Niin miten se tapahtuu? Millä perusteella arvioidaan, että onko uusi kallis lääke, mahdollisesti kallis lääke, hintansa arvoinen ja onko terveydenhuollolla varaa? Koska sillä on merkitystä sit siihen, että me saataisiin ne isot firmat tuomaan tänne sitä pääomaa ja tukemaan myös näitä meidän startuppeja ja lisää osaajia. Miten se tapahtuu? Tosi hyvä kysymys. Mä aloitan ensin siitä Saksasta, että meillähän on Euroopassa hyvin erilaisia järjestelmiä tulla niin kuin korvausjärjestelmään. Ja Saksa on sellainen, joka sallii kaikkien ensin tulla ja arvioi vasta sitten, että sillä saadaan Saksan luku näyttämään näin suurelta, mutta Saksa on niin kuin poikkeuksellinen. Suomi on siellä keskitasoa niin kuin viimeisimpien raporttien mukaan siinä, että kuinka suuri osuus uusista lääkkeistä tulee käyttöön. Meillä on Suomessa siis 2 tai monikanavainen rahoitusjärjestelmä ja myös monikanavainen arviointijärjestelmä. Ja avohuollon puolelta Kela-korvattavat lääkkeet tulee niin kuin lääkkeiden hintalautakunnan kautta niin kuin arvioitavaksi ja se päätöksenteko on siellä. Ja sitten jos on sairaalassa käytettävä lääke, niin kuin infuusio esimerkiksi, niin sitten ne tulee sitä kautta, että
Fimeassa meillä on HTA-tiimi, joka koostaa tämmöiset arviointiraportit ja sitten palkopalveluvalikoimaneuvosto tekee niiden perusteella kansalliset suositukset ja sitten vielä niin kuin alueella neuvotellaan hinnasta. Eli kaksikanavainen. Ja on pakko sanoa, että nyt alkaa siis näyttää siltä, että ainakin sairaalapuolella niin aika harva yritys hakeutuu meidän markkinoille, että se ei ole niin kuin enää kiinni siitä, että otetaanko me käyttöön vai tullaan, että pikemminkin siitä, että hakeudutaanko meille käyttöön. Ja siinä on varmaan monta syytä. Trumpin lääkepolitiikka mainittu, sitä seurataan niin kuin tiiviisti. Että mitä tässä nyt tapahtuu. EU-tasolla on otettu HTA-regulaatio käyttöön ja näin poispäin. Mutta mun viesti on ehkä se, että semmoiset hoidollisesti arvokkaat lääkkeet kyllä pääsääntöisesti otetaan Suomessa käyttöön uudet lääkkeet, jos tänne niin kuin hakeudutaan niiden kanssa. Pekalla oli kommentti. Joo, mä en kommentoi siihen, otetaanko Suomessa lääkkeet käyttöön hitaasti vai nopeasti, ja onko ne korvattavuudet hyviä vai huonoja, koska en ole sen asiantuntija, mutta mun mielestä se on tässä topikissa vähän irrelevanttia. Mä en itse usko, että sillä on merkitystä siihen, että jos meillä on yliopistossa loistava innovaatio, niin miten nopeasti siihen saadaan investointeja ja sitä pystytään viemään eteenpäin. Koska jos meillä on läpimurtoinnovaatio Suomessa, kun se on nähty monessa suomalaisessa yrityksessä, niin se kiinnostaa kansainvälisiä sijoittajia, eikä siihen tule sit sijoittamaan joku Novartis, ja sitten se sanoo, että ei me tykätä sijoittaa Suomeen, koska täällä on niin huonot prosessit, vaan siihen, jos vaikka Novartis Venture Fund sijoittaisi siihen, niin sijoittaa siihen puhtaasti taloudellisiin intressein, koska he uskoo, että siitä tulee loistava lääke ja se on heille hyvä sijoitus. Eikö meillä ole loistavat prosessit, niinhän tässä on just kerrottu. Niin, ja mun mielestä niin kuin pitää muistaa se, että kuinka pitkä se lääkkeen elinkaari on tavallaan sieltä niin kuin molekyylistä kliinisiin tutkimuksiin, myyntilupaan, käyttöönottopäätöksiin. Sitten on vielä, kun ne patentit raukeaa ja tulee geneerinen kilpailu. Että siellä on niin kuin eri vaiheissa hyvin erilaisia prosesseja ja hyvin erilaiset asiat niin kuin vaikuttaa. Oliko Sirpalla joku kysymys Pekalle? Joo. Liian kauas. Joo, tähän liittyen Pekka, ymmärsikö sinua oikein, että tämä skaalausrahoitus ei ole ongelma? Mä selitän sitten sen, mitä mä siitä tiedän, koska nyt on tulossa se startupi scale-up-strategia ja siihen liittyvä toimenpideohjelma komissiolta. Ja se, mistä siellä on puhuttu paljon, on se, että itse asiassa tämä alkuvaiheen tämmöinen venture capital funding, niin se on kuitenkin yllättävänkin hyvällä tasolla EU:ssa. Mä luulin, että se olisi yleistäkin hiukan huonommalla, mutta sitä löytyy. Mutta sitten kun mennään, ja tämä koskee myös niin kun lääkeinnovaatiota siihen skaalaamiseen, niin se ei onnistu ja sitten se tarvitsisi niin 3 erilaista työkalua sen mukaan, mitä mä olen ymmärtänyt. Ensimmäinen, mistä tässä jo puhuttiin, niin on tietysti tämä julkinen rahoitus, pitkäjänteinen rahoitus näkee, että okei, täältä tulee ja tätä kehitetään. Mutta sitten kun siirrytään enemmän sinne privapuolelle, niin kysymys onkin siitä, että miten sitä rahaa voidaan generoida ja puhutaan paljon, että säästöt pitäisi saada enemmän investointeja ja tämmöinen. Mutta voisiko investorit, mitä on väläytelty, niin käyttää enemmän tämmöisiä feeder-fundeja, koska silloin kun tavalliset tassun tallaajat, kuluttajat, jotka haluaisivat kuitenkin riskipitoisempaa, mutta tiedetty riski, niin investointia, niin voisi tietyn määrän sijoittaa esimerkiksi tällaisiin kohteisiin. Eli me saataisiin niin tätä yksityistä rahoitusta ja sitä kai pitäisi tulla enemmän ensin sieltä kotimaasta, Pohjoismaista lähtee niin kuin asteittain. Et sit siinä, koska se on aika riskialtista puuhaa ja kallista, niin mä oon ymmärtänyt että mistä me saadaan riittävästi sitä uskoa siitä ensivaiheesta siihen reiluun skaalaukseen, niin että tämä olisi tämmöinen kaula, niin onko se? Jos lähtee ihan alusta, niin mä sanoisin, että jos verrataan Eurooppaa ja Amerikkaa, niin joka tasolla Euroopassa rahoitus on heikkoa. Ja sen takia se huoli on tietysti, että innovaatiot joko varhaisessa tai sitten vähän kypsemmässä vaiheessa myydään Yhdysvaltoihin, koska siellä ollaan valmis maksamaan parempi hinta ennen kuin sitten lääke tulee markkinoille tai jopa varhaisessa kaupallistamisvaiheessa. Mutta siitä mä oon samaa mieltä, että
että Euroopassa on paljon pääomaa, Suomellakin on 300 miljardia eläkevarallisuutta, niin ei siitä kovin iso osa tarvitsisi sijoittaa suomalaiseen startup-maailmaan ihan yli kaikkien startuppien, ei vaan terveyteen, vaan kaikkiin, niin sillä voisi olla valtava impakti. Ja mä luulen, että tässä mennään just siihen, että jos Suomessa olisi tavallaan Tanskan malli, Tanskassahan eläkesäästäjä voi valita, että haluatko korkeariskisen vai matalariskisen eläkesäästötilin, niin mä luulen, että aika moni suomalainen mielellään sijoittaisi osan ainakin omasta eläkevarallisuudestaan niin suomalaiseen innovaatioon ja niiden viemiseen eteenpäin. Sanon sitten myös sen, että lääkekehitys on aina niin korkeariskistä, että en haluaisi houkutella ketään niin kuin liian helpoin perustein, että pistäkää kaikki rahanne tällaiseen. 10%. Pikkuriski. Aika vauhdikkaasti on mennyt aika. Riittäisi juttelua pidemmällekin. Ei lopeteta ihan vielä. Otetaan tiukka semmoinen toivekierros, eli vähän niin kuin semmoinen, että mitä seuraavaksi. Ja noin minuutin verran aikaa jokaisella. Tuolla on kello, josta voitte tarkistaa, ettei mene yli. Eli Sirpa, mihin EU:ssa valmistella olevaa asiaa ja meidän nyt paneelissa olevien ja ehkä yleisössä olevien kannattaisi nyt vaikuttaa tai yrittää vaikuttaa? Mikä on aihe? Antakaa hyviä ideoita tähän biotalous lääkepuolen säätelykokonaisuuteen, joka on nyt valmisteilla, ja sitten tähän startup scale-up-puoleen. Tehkää ja toimittakaa myöskin tällaista vähän kokonaiskarttaa siitä, mitä kaikkea me tehdään ja osataan ja mihin se perustuu. Ja 4, kun mä vertaan tanskalaisia johonkin muihin, niin kyllä se Brysselissäkin saa ihan kuulkaa käydä ja kutsua meitä Teamseihin ja sanoa, että me ollaan hienoja, koska siinä ehkä suomalaiset pikkusen tällä puolen niin jää tässä presenssissä matalammalle. Entäs Timo? Mä olen samaa mieltä, että niin kuin lobata tarvii ja Brysselissä täytyy hypätä ja tavata. Ja mun mielestä esimerkiksi niin kuin tämä InFlames-lippulaiva on tehnyt erinomaista työtä. Näistä meidän eniten myyvistä lääkkeistä tällä hetkellä niin kuin lähes puolet pohjaa joko immunologiseen mekanismiin tai semmoiseen sairauteen, jonka taustalla on immunologinen häiriö. Ja sen takia tämä meidän edustamamme tieteenala, niin se ei ole kertaakaan ollut esimerkiksi näissä Euroopan laajuisissa niin kuin tutkimushankkeissa niin kuin tällaisena omana aihepiirinään. Ja sitä nyt yritetään lobata, että saataisiin semmoisia niin kuin tutkimusrahoituksia. Meillä on joitakin innovaatiorahoitusinstrumentteja, esimerkiksi Business Finlandilla, tämmöisiä Research to Business hankkeiksi kutsuttuja, joissa niin kuin tutkija saa 2 miljoonaa tai 1 miljoonan verran ja 2 vuotta aikaa osoittaa, onko tässä kaupallista potentiaalia. Se on erittäin hyvä instrumentti, siinä on vähän valuvikoja, sitä pitäisi vähän tuunata, että se on osoittautunut tosi hyväksi tuottamaan uusia startuppeja näillä elämäntieteiden aloilla ja sitä pitäisi petrata. Pia, mitä seuraavaksi? No, mä mietin siis lääkekehitystä siinä vaiheessa, kun suunnitellaan niitä kliinisiä kokeita, faasin 2, faasin 3 kokeita, että se on hyvä aika miettiä myös sitä, että miten tämä tuodaan niin kuin kauppaan ja korvattavaksi ja osaksi niin kuin meidän lääkevalikoimia niin kuin jäsenmaissa. Ja nyt on siis sellainen muutos tässä arviointikehikossa, että yhteiseurooppalaisesti tuotetaan arviointiraportit nimenomaan tästä kliinisestä näytöstä ja niin kuin sit hoidollisesta niin kuin merkityksestä. Ja se tehdään niin, että me vertaillaan niin kuin Euroopassa eri jäsenmaissa käytössä oleviin nykyisiin hoitovaihtoehtoihin sitä uutta valmistetta. Ja siihen kannattaa varautua, että on kyky ikään kuin osoittaa se hoidollinen arvo verrattuna niihin nykyisiin hoitokäytäntöihin. Et nyt kun meillä on paljon harvinaissairauksia ja näin, meillä on yksihaaraisia tutkimuksia, meillä on lumevertailua, näin poispäin, niin se voi osoittautua niin kuin vaikeaksi kapitteliksi. Ja yksi instrumentti, mitä kannattaa käyttää, on tämmöinen yhteiseurooppalainen tieteellinen neuvonta, joko niin kuin meidän HTA-viranomaisten kanssa tai sitten EMAn kanssa niin kuin paralleella. Hyvä. Teiltä saa tukea siihen. Pekka, mikä porkkana tarvitaan, että saadaan lisää investointeja, lisää rahaa Suomeen?
Täällä puhuttiin jo siitä, miten yliopistot on nykyään yritysmyönteisiä, ne voi olla vielä yritysmyönteisempiä ja erityisesti mä nostaisin esille naistutkijat, jotka usein ajattelee, että minun velvollisuuteni on tutkia ja julkaista. Niillä on älyttömän hyviä tutkimustuloksia ja on hirmu tärkeää kouluttaa erityisesti heitä siihen, että jos haluat oikeasti tämän tuloksesi hyödyntämään koko maailmaa, niin se täytyy patentoida, spinnata ulos ja perustaa siitä yritys. Ei sun tarvitse lähteä itse yrittäjäksi, mutta tuetaan siinä. Ja toinen naisnäkökulma, naisten terveys on hyvässä nousussa tällä hetkellä. Turku on älyttömän vahva keskus siinä kansainvälisesti. Turku voisi nyt ihan häpeämättömästi brändätä itsensä oikeasti niin kuin maailman ehkäisypääkaupungiksi tai maailman naisten terveyspääkaupungiksi ja niin kuin oikeasti satsata siihen brändäykseen. Itse asiassa tuo brändi taisi tulla Inflamesin Corporate Cornerissa ja tuossa. Haluan kiittää panelisteja. Aika meni todella nopeasti ja musta tuntuu, että päästiin eteenpäin. Kaikkia kysymyksiä ei ehditty käydä, mutta jatketaan niitä seuraavalla kerralla. Kiitoksia kaikille ja kiitoksia yleisölle. Kiitos. Kiitos. Kiitos puhujille tästä ajankohtaisesta keskustelusta. Tämän myötä Eurooppa-foorumin vuoden 2026 ohjelma päättyy täällä Sopukassa. Lämmin kiitos kaikille puhujille, moderaattoreille, yhteistyökumppaneille sekä yleisölle täällä paikan päällä ja verkon äärellä. Minun nimeni on Jenni Peltomaa ja minulla oli ilo toimia juontajananne tänä vuonna. Tervetuloa takaisin ensi vuonna, jolloin Eurooppa-foorumilla on juhlavuosi, sillä foorumi järjestetään 10. kertaa. Turvallista kotimatkaa ja näkemiin.